Yeah. Sulla on päällä fit.fi ja nimi on Sonni Taakka. Kun räpistä puhutaan, niin kiistatta kovin maassa. Ne taju, ketkä kuulee, akuuteen ja skuuteen. Niin dope, että pitää selvä, vaku meihin juuneen. Mitä kentällä tapahtuu, ja se on Sonnin Taakka, Suomen räpein, akuuteen ja aamukahvia juovin podcast. Hyvää kahvia kundeille ja katsojille ja kuulijoille. Tänään mennään jaksoa numero 15. Ja sohvalla vieressäni istuu pastori Pike, tervetuloa. Vassa, vassa. Terve. Kiitos. Mahtavaa. Kiva, että pääsit paikalle. Kiitos teille. Mä aistin jo tässä vaiheessa, että meillä tulee tänään tosi hauskaa. Mulla on semmoinen kutina. Ja ensimmäiset naurut tuli sieltä. Joo. Väkinäinen. Tuleekohan tästä vähän jännittää? Ei vaan. Ei meilläkin vaan. Mitä Pikelle kuuluu, hei? No mitäköhän sanoisit? Itse asiassa hyvää. Hyvä. Hyvä kuuluu. Eletään vähän poikkeuksellisia aikoja. Tässä ollaan vierailta viime aikoina. Ollaan täällä koronasijoituksessa, niin miten sä oot pärjännyt tässä erikoislaatuisessa arjessa? No siis, no harmittaa sinänsä, että muun tuli just sinkku tavalla ulos. Ja me kelasin just silloin, että jes, me lähdetään biisillä tekemään niinku keikkoja, kun tää oli semmonen niinku keikkabanger-biisi. Ja sitten tuli korona, että silleen, että joo, sä et voikaan tehdä keikkoja, ja sit sä oot silleen, oh shit, sitten muu tuli just sama aika myös semmonen liekki, tiedätkö, nyt mä haluan mennä sessareihin, hyppää tästä tänne, tekee musiikkia, ja sitten nekin tuli silleen, että boom, et ei voi mennä sessareihin niin paljon tekee, sä oot silleen, oh shit, no, mitä mä teen, pitää vaan nauraa hymyillä ja mennä eteenpäin, ja nauttia nyt, mitä sulla on tässä. Kyllä. Mä oon paljon miettinyt, mulla ei ole nyt mitään akuuttia biisiä pihalla, niin mä oon miettinyt sen silleen, että ehkä lopulta onni. Että kyllä just harmittaisi varmaan, kun olisi nyt joku, minkä kanssa haluaisi kiertää ja promota sitä ja tehdä kaikkea niin kuin normaalisti, mitä uudella biisillä tehdään. Mutta ei se Pike hukkaa mene. Et hyvä se on, että on uutta musaa kuitenkin. Kyllähän jengi musaa kuluttaa, oli tilanne mikä hyvässä. Musta tuntuu, että nyt kulutetaan enemmän musaa. Et sitten, eihän ne biisit vanhaksi tuu. Sitten kun meet keikalle, niin se on, jos se on bangeri, niin se bangaa vielä silloin, sit joskus kun me päästään keikalle. No kyllä, silloin mä lupaan, että se pitää bangaa niin huolella, että se jengi on sillä, oh my god, mä oon odottanut tätä tunnetta pitkään. No niin, on varmaan sitten sun fanit on silleen, että fuck, että sit kun päästään keikalle, niin vähän tää varmaan soundaa hyvältä sitten. Kyllä. Sitten kun päästään katsoa keikkoa. Siis mä odotan oikein sitä päivää. Ei mitään. Mutta oot pärjännyt hyvin ja ei oo alkanut seinät kaatua päälle. Ja... Onhan tietenkin jossain vaiheessa, mut sitten on silleen pitänyt silleen, että hei, mulla on skidit kumminkin tässä kotona, että pitää pää kylmänä ja olla niinku hymyille. No paljon positiivinen niille, että tiedät, että huono energia ei saa tarttua niihin missään nimessä, että tässä huonossa ajassa ja pitää olla tietysti semmoinen luova. Tai sillä tavalla luova, lähtee vaan niiden kanssa ulos ja tehdä asiat, katsoa niiden kanssa kaikki Netflixit, sarjat, mitä löytyykään ja piirretty ja niin edespäin. Ja kyllä se siitä. Niin, se oli mun mielestä aika hyvin jossain tuolla sanottu just, että pitää vanhempien muistaa se, että tämä on meille tällä erikoinen haastava aika, mutta se on niiden lapsuutta, että ne muistaa sitten joskus se. Just vanhempien näin. Negatiivinen energia just tulee näin. Sitten. Niin, senhän ne muistaa. Niin. Vaikka silloin kun itse 90-luvun lamalla, kun oli lapsi, niin eihän lapset tajunnut, että mikä on lama. Kun ne tajus sen, että vanhemmat on stressaantuneita ja sen ne muistaa. Nimenomaan. Kyllä. Joten pysykää me positiivisena. Kyllä me pysytään. Kyllä se onnistuu. Hyvä, mä uskon, että äijältä onnistuu. Miten, onko ollut aikaa kuunnella uutta musaa? Oletko tsekkaillut uusia julkaisuja meiltä tai muualta? Siis mä oon aika huono tuossa asiassa. Mä en niin paljon ole silleen, että jos tulee uusi julkaisu, niin mä juoksen sinne heti kuuntelemaan. Mä elän ihan omaa elämää, tai silleen niinku, mä kuuntelen aika paljon vanhoja biisejä, ja sit jos tulee se uusi biisi eteen, niin sit mä kuuntelen, mutta mä en ihan lähde heti niinku klikkailemaan, tai silleen niinku, se riippuu tietenkin, jos on Suomen artistit, friendly artist, silloin mä klikkailen aika paljon, tai silloin mä menen kuuntelemaan, mutta jos tulee ulkomaan joku jenkkiläistä räppäri juttu, mä en jaksa ihan, kun se lähtee heti perään kuuntelemaan, mikä meininki siinä on. Se tulee sitten ajallaan, jossain vaiheessa me kuuntelemaan. Nyt sä et ole näitä, joka perjantai katsoo, mitä Spotify on tullut. Laittaa uuden musiikin listan saman. Mulla on oma lista ja sitten mä aloitan sillä, mä klikkaan sen ja sitten mä katson muita. Mutta mä en ole niitä. Millä musiikilla sä aloitat päivän? Sanotaan näin.
kaunilla romanttisilla biisillä. Ei. Ai, sillä mä aloitan, mä oon sillä, uff, oh my god, mä aloitan täällä biisillä, mä oon sillä, okay, let's go, chill. Hyvä. Mä oon sille, baby, mitä kuuloks, kaikki hyvin, mennään sitten. Yes. Eli oletan, että et kuuntele räppiä aamuisin. En kuuntele räppiä aamuisin, en. Nimittäin, tässä saadaan hyvä tämmönen välimalli juttu, nimittäin yksi maailman suurimmista artisteista, ei ainoastaan rap-artisteista, vaan artisteista ylipäänsä, nimittäin Drake. Joo. Tiputti uuden taas olevinaan vähän mixtape tai demoteippi, mutta aika hyvälaatuista demoa pukkaa Kanadan pojalta näköjään. Mutta... Olis poimatkin demot toto taso. Joo. Dark Lane Demo Tapes tuli tähän tuoreeltaan tähän jaksoon. Ja kun Drake on niin iso, meillä on ollut tapana vähän puhua, jos on joku tyyliin Eminem tai ja. Lil Wayne tai joku tosi merkittävä tiputtanut uutta, niin ollaan vähän juteltu tässä. Ja. Ehditkö tsekkaamaan Drakein uutuutta vielä ollenkaan? En. Mä kuuntelen vaan se sinkku, mikä tuli, mutta... Two's his line. Joo, mutta sit sen jälkeen en mä jaksa mennä klikkailemaan mitään. Yleensä jos puhutaan WhatsAppissa friendien kanssa, niin silloin mä menen, tiedätkö, jos otetaan puheeksi aiheeksi juttu. Mutta muuten mä oon lähtenyt vielä. En mä tiedä, mikä mulla on, mutta en mä vaan jaksanut lähteä vaan klikkailemaan. Se on ihan hyvä välillä kuulla. Mulla on muutama artisti, että mä tsekkaan, jos ne tiputtaa. Mutta muuten sitten oikeastaan, että jos se on semmoinen, että mä näen, että jossain se on niin kuin... jossain mun somessa jengi kohisee jostain, tai jossain WhatsAppissa ja ryhmächatissa joku kehu jotain juttua, niin sit se menee kuuntelemaan. Niin, nimenomaan sitten. Mutta okay, Drake on kyllä mulle semmonen, että aina kun se droppaa, niin mä menen heti kuuntelemaan, koska mä digaan siitä. Okei, no niin, se on eri. Mulla sit taas, jos Kanye niin kuin tiputtaa, niin mä oon sillä heti ensimmäisenä sieltä, jos mä kuulen se päivä on tulos, mä oon heti ensimmäisenä siellä, no niin, mä oon kyllä heti klikkaamassa. Se on tietty artisti, ketä mä niin kuin oikeasti mä heti kuuntelen, mutta Drake ei ole mulla ollut semmonen, tiedät sä, että mä kuunnella sitä. On sillä hyviä biisejä, iso hittejä, mutta niin, ylipäätään mä kuuntelen ne hitit biisit vaan. Drakehän jakaa paljon mielipiteitä. Mm. Ja koska siitähän on nyt vitseikin, että on tää niinku mixtape Drake, ja sitten UK Drake, ja sitten on Jamaica Drake. Mutta se on myös siitä, mä dikkaan siitä artistista, että se tekee kaikkea. Tiedät, että se ei pysy vain yhdessä suunnassa. Ja se on mun mielestä, ja se kertoo myös aika paljon artistista, silleen niin kuin minkälainen se tyyppi se on, että se pystyy pudottamaan silleen se tietty suunta, mitä se tekee. Se voi yhtäkkiä huomenna tiputtaa semmoisia afrotrap-juttu, sä tiedät, mutta siitä tulee hitti, tiedät sä. Ja tälleen se pitäisi mun mielestä olla. Että ei tarvi olla aina se sama tyyli, mitä sä tiputat tulos, vaan kaikilla. Jos sä dikkaat sit, miksi et, tiedät sä? No ihan samaa mieltä, tosta mä itse asiassa digasin tästä Drakein uudesta, että siellä oli Mä oon tykännyt siitä nimenomaan mixtape Drakeista, kun se tekee semmoisia päiväkirjamaisia vetoja. Mä oon niinku ihan jo silloin, kun mä kuulin So Far Gone, niin tuohon Kanyen Say What's Real Beatin freestylin, niin se oli niinku tavallaan sillä hetkellä musta tuli Drake funny. Ja sitten uudella mixtapeilla oli sitä samaa kamaa. Et esimerkiksi en mä sitten Two's Slideista niinku juurikaan digaa, koska mulla on semmoinen fiilis, että se on tehty TikTokia ajatellen. Niin. Tai siitä tuli semmoinen opportunistinen fiilis, että jälkeen on miettinyt, että miten me saadaan tämä TikTok haltuun. No tehdään tämmöinen. Joo, okei. Okay. Nimenomaan mietin itse sitä samaa, kun se Two's Slide tuli. Mä että ei vitsi, että tämä on just sitä Drakea, mistä mä en tykkää. Ja mä tykkään siitä, että se on valmiina hyppäämään eri suuntauksia, mutta välillä musta tuntuu, että se hyppää sinne vaan sen takia, että hei, nyt munkin on pakko olla tässä movementissa messissä. Ja mä oon tosi semmoinen kahtiajakoinen fiilis Drakeista ylipäänsä silleen, että se tekee tosi siistejä juttuja, ja mun mielestä parhaimmillaan Drake on ihan tosi hyvä, mutta tyyppinä mulla on välillä sen kanssa tosi vaikeeta, että just aika ajoin musta tuntuu, että tää on aika opportunisti tää jäbä. Ja sitten tietysti vaikka mä uskon fanittamiseen aika paljon ja dikkaan siitä, että isokin tähti uskaltaa näyttävästi fanittaa, mutta se on kyllä semmoinen fanboy välillä, että jotenkin tulee vähän semmoinen cringy fiilis silleen, että aina kun joku on hypeissä, niin voi vannoa, että Drake on siellä jollain tavalla kaveraamassa. No joo, ja siis tietysti sitten urheilumiehenä arvostan sitä, että se on tehnyt siellä Toronto Raptorsissa ihan mahtavaa duunia, että niin kuin Raptorsin brändi ja kaikki tekeminen, niin siellä on paljon Drakein ideoita, mutta
Ja sit se koittaa olla Raptorsin Spike Lee siellä no joo, joo, kentän laidan huutamassa. Mut sekin, se aiheuttaa Raptorsin ympärille puhetta. Mut mä en muista, missä se oli, kun on puhuttu tästä Drakein kirouksesta, tai aina kun urheilija ottaa sen kanssa, että joukkue pääsee finaaliin, ja otetaan Drakein kanssa kuva, niin hävitään. Niin tästä, mä tiedän, oliko se vitsi, mutta mä nauroin siellä, että jonkun joukkueen pelaajia oli muka kielletty ottamassa Drakein kanssa kuvia, vaan sen takia, että taikausko. Mutta joo, mä kuuntelin kans eilen lenkillä sen uuden läpi ja tykkäsin kyllä tosi paljon. Tupi vinkkaski, että tää on hyvä ja ei tietysti ihan siihen voi uskoa täysin, mitä Kauhanen sanoo, mutta... Olen auktoriteetti. mutta tykkäsin tosi paljon. Siinä oli vähän semmoinen taas vaihteeksi nyt niin kuin darkimpi pohjaviba ja se oli paljon... Että sanotaan, että onneksi kuuntelin, enkä tehnyt vain vaikka Tuusi Slidin perusteella, niin kuin, että fuck, että tätä tämä nyt on, että nyt se tekee TikTok-räppiä. En kuuntele, onneksi kuuntelin, että se oli paljon sitä. Mä tykkään Drakeista, kun se on silleen hyvällä tavalla sydän auki, että rehtiä, läppää ja se on kuitenkin aika leveä äijä biiseillä, mutta sitten se osaa olla herkkäkin. Mutta välillä se lipsu turhaa musta vähän siihen, miksi sun pitää name-droppailla niin merkkilaukkuja ja Vuittonin nenäliinoja siellä, että hei, kaikki tietää, että sä oot iso jäbä ja sulla on paljon fyrkkaa ja muuta, mutta älä vaivu sinne tasolle, mitä kaikki nousukkaat junnut niin kuin tekee. Mutta sitten siinä oli tosi hienoja hetkiä ja semmosia niin kuin brutally honest, että se on hyvä, kun Drake vaan antaa tulla ja linjaa. Do it for the grams, not the, not, että teen tämän Grammyin varten, enkä numeroit varten. Että niin sitten kun heittää big boy puhetta, niin sitten se on, että hei, okei, okay, pystyy. Siinä se on, ja sitten kun se on rehellinen, niin se on musta ihan parhaimmillaan. Yep. Mutta sitten kovisi Drake mua aina naurattaa, koska mä en ole ikinä ostanut sitä, että kun se yrittää olla kova. Silleen, että sä oot kumminkin keskiluokkaisesta perheestä entinen lapsinäyttelijä, että kukaan ei usko sun gettotarinoita, että ne ei vaan mene läpi. Joo, se on ehkä just se ongelma, että tietysti mä... Tykkään siitä. Mä tykkäsin jo siinä vaiheessa, kun oli se Kanye ja 50 Centin. Joo, biffi. Näin, ja missä mun mielestä niin kun otti yhteen kaikki hiphopin machos, mikä onkaan, ja sitten Kanye uskalsi olla pinkillä kauluspaidalla ja olla herkkä. Mm-hmm. Ja se oli niin kun kahden semmoisen maailman kohtaaminen, ja niin kun siinä vaiheessa mä arvostin Kanye tosi paljon, että nyt tämä tuo jonkun niin kun ihan uuden. Niin musta on makeet, että on niin kuin tollanen, voi olla tollanen herkkä supertähti. Nimenomaan. Myös, mutta et sitten, että miksi sen Drakein tarvii sitten, no se on ehkä jotain jäänteitä just sieltä vanhalta ajalta, mutta miksi sen tarvii machoilla, koska se ei selkeästikään tunnu onnistuva siinä. Mutta se on semmoinen jännä. Toi on hauska, kun sanoit ton Kanye 50-jutun, koska mä näen sen niinku isona momentum shiftinä hiphopin arvoissa. Joo. Siinä mielessä, että siihen asti kaikkien räppäreiden piti olla just niitä niinku superalfoja ja koviksi ja katuuskottavia ja kadulta, ja sitten se oli musta se niinku hetki, kun ei enää tarvinnut. Et siinä vaiheessa, kun Kanye voitti. Jep, joo, ja siis mun mielestä kuitenkin sitten kaikki voitti niinku siinä, että tuli paljon laajempi, siis sanotuksellisesti, että voit tuoda paljon enemmän niihin biiseihin. Just kuitenkin niin. Räppärit on tuntevia ihmisiä. Ne on, se on oikein. Me ollaan herkkiä ihmisiä, pojat. Niin onkin. Ja sitä on mun mielestä, Suomeen sitä ei ole vielä tuotu niin kuin ihan kunnolla selkeästi mun mielestä. Ja mun olen mielestä... eri mieltä. Okei. Mutta jos ei paljon kuuntele, niin Suomihan on musta ollut edelläkävijä niin kuin emo-räpissä. No, joo. No mutta, sit se on tosi helposti, jos teet herkkiä biisejä tai jotain, niin sit se on poppia ja iskelmää sitten heti olevinaan, niin sit se meillä niin kuin sitten lyödään se linjaus sitten heti siihen, että aha, toi ei enää räppiä nähnytkään. Niin, nimenomaan. No joo, se on okay. mun mielestä aika väärin. Se on mitä mä näen ainakin, se on väärin. Että miksi meidän pitää luokitella noin paljon, että sitä lokeroida noin paljon. Anna se tyyppi tehdä, se haluaa, mitä hemmettiin. Jos se halusi tehdä sen, niin miksei? Et jos halusi tehdä poppia ja se... Mitä pahaa siinä on, kunhan siinä on sanoma, joka niin kuin jeesaa sua eteenpäin, tiedätkö? Ja se on tärkeintä, tiedätkö? Sitten jossain vaiheessa droppaa sit semmoista, mitä sä haluat, semmoista bängeriä, mitä sä odotat. Niin, ja kun ei enää ole yksulotteisia, että sä voit samaan aikaan olla, musta vaikka joku, Miklu on hyvä esimerkki. Niin. Että se voi tehdä tommosen, niin kuin vaikka sen viimeisinkku, mikä on tosi kiva, täysin pop-rammattelu. Mutta ihan yhtä uskottavasti voi mennä sitten ja räpätä
pitkän versen ja olla rotsi auki. Just ei näin. Se niinku vähennä. Tai se, että jos sä teet laulubiisin tai räppibiisin, niin se ei tarkoita, että sä et voisi tehdä toista. Tai olla hyvä molemmissa. Ja siitä vielä muuten, että mun mielestä voin sanoa sen tässä, että musta Drake on oikeasti ihan tosi hyvä ihan aktuaalisesti räppäämään. Silloin kun niinku, et, on. No, on paljon käyttää laulua ja on laulubiisejä ja muuta, mutta silloin kun Drake räppää, niin silloin musta todella hyviä one-linereita ja niinku on taitava ja niinku ihan räppäävä Drake on kyllä tosi paljon mun mieleen. No se on, mutta itse asiassa mä eilen kuuntelin myös So Far Gonein pitkästä aikaa läpi. Ja Drake on aina ollut opportunisti siinä mielessä, että ekan levyllä, kun se ei selkeästi vielä tiennyt, että mikä sen yleisö on, niin siinä se on hauskaa kuunnella nyt jälkikäteen ja tajuta, että se on kosiskellut vähän kaikkea. Että siellä on vähän semmoista tosi indie-poppia, niin kuin tiedätkö, Flow-festivaali, tosi altsupoppia, semmoista uskottavaa, mutta ei mainstreamia. Niin siellä flirttaillaan vähän sen kanssa, että on tuuveluuta fiiteissä ja sitten on sitä Houston soundia, on Bambiita ja on Lil Wayne, ja me vähän katsotaan, että miten tämä Etelä-soundi onnistuu. Joo. Ja sitten on Say What's Real, mikä on niinku sitä mulle parhainta Drakea, että vaan tosi pitkä verse ja tiedätkö, ei mitään filtreitä, sydän auki siinä, mikä taas menee sitten perinteisen rapin kuulijalle. Mm-hmm. Ja sitten on näitä, mikä tämä on tämä... on sen eka hitti, you're the fucking best ever had. Ja sitten on taas tommonen perinteinen pop-biisi, niin musta se on hauska mixtape, että se on vähän kattonut, että tehdään kaikkea ja mitä jengi digaa, ja sitten mennään sinne. Jokaiselle jotakin. Se on jännä juttu, mä muistan, meillä oli vielä Point Guard-vaatekauppa silloin Lahdessa, ja junnummat jäbät tuli puhua sinne Drakeista, että ootko sä kapa kuunnellut sen Drakein So Far Gone, ja että niin, että tää on nyt se jätkä, mistä Jay-Z puhuu. Tää on se jätkä, mikä on LeBronin kaa tuolla bileissä. Että miten se onnistuikin silleen, että yhtäkkiä Toronton jäbä, niin sit se oli niinku kaikkien kaveri heti. Ja noi niinku tosi isot nimet nosti sitä heti siinä niinku alussa. Mulla on vähän hämärän peitossa, että miten se niinku tuli. Koska niin, sit niin. Yhtäkkiä Drake, ja nähdään joka paikassa. Ja oikeasti niinku tosi isot arvostetut. Se osas nuolla oikein. Niin, ilmeisesti. Käsittääkseni tämä siis Jay Princein poika löysi sen, se on niinku vähän managerannut sitä. Okay. Sen Lil Wayneille, ja Lil Wayne hän sitten sainasi sen. Varmasti niinkin pidetty jäbä kuin Weezy on, niin on saanut sanan leviämään sitten tekijöiden piirissä. Että. Mikä on teidän mielestä Drakein niinku paras hetki, jos puhutaan vaikka albumeista, missä teidän mielestä Drakein peak moment on ollut? Albumi tyyppisesti. No, mikä on suosikki levy? No ei en mä osaa. Kun en mä paljon kuuntele sitä tyyppiä. Mä sanon Take Care. Se on samaa mieltä. Se on musta 2010-luvun parhaita levyjä. Musta siinä yhdistyy just ehkä niinku kaikki paras Drakeissa sillä, että se on tosi hyvä albumi munkin mielestä ja siellä on niitä molempia puolia. Se on jotenkin ehkä löytää äänensä siinä. Mut se on puoliksi Weekendin tekemä levy melkein. Niinkö? En tiedä. Se otti ison osan Weekendin levystä itselleen. Okay. Tai Weekend antoi, ne oli frendejä. Joo. Niin siellä on tosi monta, mitä Weekend oli kaavailu omalle debyytilleen. Onko se Weekend kanadalainen? Torontosta molemmat. All right. Mä taas opin uutta. Tää on tämmönen opintuoli tää punainen. En mä totakaan tiedä. Sitten nyt taas tulee palautetta. Ei tiedä mistään, mitä toi jäi. En mäkään välttämättä. Hyvä Kanada. Lauan täältä ihan tälleen. Mutun. No mut joo. Menneellä viikolla tuli myös edesmenneen Eskimon albumi. Juho veli teki menehtyneen veljensä projektin maaliin ja terveisiä Juho Mutenialle ja kova kulttuuriduuni. Jotenkin oli tosi nasta nähdä, kuinka iloissaan jengi oli päässyt vähän vanhaan aikaan ja niska menee ja biitit bängää ja Eskimo-linjaa tiukasti. Nyt kun sä sanot, noin pitää päästä kuuntelemaan. Se soundaa tähän päivään tosi niinku raffilta, mutta erittäin hienoa niinku siis työtä. Ja jotenkin istuu hienosti tähän, että niinku Aisa-parinsa skandaali tiputti myös niinku sitten viime viikolla. Että yhtäkkiä uudet albumit Eskimolta skandaalilta, niin kunnon matka 2000-luvun alussa taas. Niin. Okei. Okay. Mutta se on hauskaa, miten... Niin kun, se soundi, mikä on joskus ollut itselle uutta, niin tajuu, että siitä on tullut tosi retroa. Että me voidaan puhua klassisesta suomi-rap-soundista. Joo. Ja se on tavallaan just tota. Ja mä uskon, että toi ilostunut reaktio kertoo nyt kuitenkin siitä, että siellä on paljon vaikka nyt 30-vuotiaita, jotka on sitten kasvanut sillä soundilla. Ja niille tulee se olo, että hei,
tää on sitä, tää on niinku räppiä mulle. Ja sitten se tuo semmoisen hyvän nostalgisen fiiliksen silleen, että voi olla, että uusi soundi ja nykypäivän jutut ei välttämättä sitten ole enää ollut sitä, mikä sai innostumaan räpistä, niin nyt kun saa pari palasta tuollaista vanhaa, niin sitten, että no, niitä on kuunneltu aika hyvin ja jengi on antanut ihan tosi hyvää palautetta. Joo, sen mä oon kuullut, että palautteet on tullut aika hyvin. Tämä hyvä juttu! Mikä pike on sun kaikkien aikojen lempi suomi rap sound? Oho. Kun monet rakastaa tuota vanhaa 2000-luvun alun. No. Sitä. Tai siis, sitten on tämä modernimpi. Mun lemppari suomi rapperi on ollut kyllä Cheek. Se oli mulla semmoinen. Silloin kun se tuli, niin mä olin silleen, ei vittu, tää on kova. No niin. Heitä, let's go! Niin kuin avaimet mun kiesi ja tää Cheek. Siis, no oli, sit oli tietenkin tää elastinen, tää, mikä se oli. Vittu, mua hävettää jo vittu, kun mä muistin sitä biisin nimen. Syljään. Anna se soida. Anna se soida. Aa, no niin. Silloin kun se tuli, mä oon silleen, nää, nyt on rappi, let's go, G. Se oli oikein, se oli siistiä. Nostaa. Ei, kyllä. Hauska kuulla. Mitäs muita uusia juttuja meillä oli? Niin, Vappu meni tietysti tossa. JVG otti ison uuden alueen valtauksen. Se oli hemoleija. Katoitko? Katoin alusta loppu. Se oli hemoleija. Mä olisin uff, toi teki. Oliko se siellä heiluttamassa virtuaalista räppikättä? Siis kyllä mä tulin siihen ja sitten kun sieltä tuli se vitsi takajee ja mä olisin uff, tää kruunu tuomiokirkon eteen. Mä olin silloin, uff, toi on tehty hyvin. Mä olin silloin, no, nyt lähtee. Siis se toteutushan oli, vaikka ei JVG-musiikista niin tykkäisi, ja. Niin se toteutushan oli aivan upea. Oli, aivan se upea. Visuaalimaailma oli siisti. Siis kyllä mä dikkaan JVG-meiningistä muutenkin, tiiätsä. Ne tekee kaikenlaista, tiiätsä. Sitten kun niillä on se urheilupuoli, se on niin vahva, niin se on siinä hito siisti, että ne pystyy niin hyppää sinnekin. Ja tekee siellä uuden hitin, sit hyppää tänne poppi, ne tekee sinne hitin. Sä oot silloin, oh, come on, mikä teillä on, mikä tuo aine on, mikä tuo salaisuus on, että pystytte tuohon, tuohon sika siistiä. Se on hämmentävä, miten laajalla skaalalla nekin pystyy tehdä musiikkiin. Ja se, että mä vaikka oon niitä paljon kuunnellutkin, niin kun katsoin sen keikan, niin oli silleen, että pakko arvostaa sitä, että tunnin keikka. Ja aivan tajuton hittikatalogi. Ja sit, kun sielläkin oli silleen, että sit, kun jäi vielä biisejä, mitä mä itse olisin jäänyt kaipaamaan. Ja. Joo, on kyllä. Aika täydellinen tollanen festariartisti, tai siis akti. Että just, että voit mennä hakemaan bissejä ja kundit vetää tuolla noin ja sä alitajuisesti osaat joka biisin. Että nimenomaan, se onhan just näin. Et jätkiltä meni nyt sitten areenarundi sivusuun koronan takia, mutta nyt pääsi tietysti olemaan mukana tuollaisessa jonkun uuden lanseeraamisessa. Aika hieno tekniikka kyllä. Taisi olla maailman ensimmäinen. Ja mä uskon aina silleen, että aina kun lähtee joku pois, niin joku parempi tuli tilalle. Ja tää mun mielestä, vaikka ne ei päässyt sinne areenan kiertueensa, niin tää virtuaali oli taas jotain uutta. Ja se oli parempi, se oli siistimpi. Se oli mitä jengi ei ole nähnyt, tiedät sä. Se on ihan totta. Et, näin mä uskon. Aina mikä siinä on, kun mä niin kun tämä on vähän sama kuin katsoisi mitä tahansa konserttia kotona, koska mä rakastan käydä keikoilla ja mulle se on nimenomaan se fyysinen elämä, se teet sä, että kun musiikin paine tuntuu ja siellä on se väkijoukko, niin kun sitä ei vaan saa simuloitua mitenkään. Kuuntele, sit sulla on väärät kajarit kotona. Sit sulla on väärät kajarit, mä ymmärrän, sit sulla on väärät kajarit himmas, pistä. Mitsi, mun naapurit, oh my god! Siis silloin kun tuli se JVG, just se keikkakin, mä oon siellä, no niin, laitetaan tuo kajari tohon, väännetään volat kaakkoon, poi lasten kaulti siellä, vuff, nyt bängää, boom, boom, sit kun lähti, mä oon siellä, no, jätkää salalla, että sun lapset tekee moshpittiä sinne, saa oikein keikkakokemuksen. Siis se oli siisti oikeesti. Mun mielestä silloin kun jengi sanoi tuolla, mä oon siellä, come on. Sulla on väärät kajarit kotona, laita ne ja osta uudet, virita omat. Tuomas, tosta jää Sonnin taakan lentäviin lauseisiin yksi. Sulla on väärät kajarit. Sitä voi käyttää monessa paikassa. Laitetaan ylös tää. Dude. Sen takia kun jengi sanoi täällä, ne kuuntelee mun musiikkia silleen, joo, no ei tää lähtenyt. Mitkä kajarit sulla on himas, hä? Kuuntelin puhelimesta. Sit sä oot sillä, oh my god. Sä oot sillä, pistä. Sen takia kun mä saan mun friendille kuuntelee, tässä on demo, kuuntelee, laita kovalle noin kajarit ja niin edespäin, kuuntele, sit sä oot sille, sit sä pääset siihen elämään, sit sä pääset siihen niinku musiikkiin
paremmin kuin biisi on kovemmalla oikeasti. Jos sä kuuntelet biisi jostain kännykäs, et sä saa mitään fiilistä. Yes. Mä oon ihan varma, että helvetissä et on oma paikka ihmisille, siis, ketkä kuuntelee musiikkia puhelimesta. Nimenomaan, ja vittu, sinne, tänne on silleen, joo, no mä kuuntelen ennen nukkumaanmenoa tää sun uuden sinku. Sä oot se, mitä vittu, herä mielmi aamu, ja pistä kovemmalle se biisi, ja sit katsotaan, onks tää paska vai ei. Silleen niinku, hei, come on, B, et sä voi niinku sille, mä en kehtaa ainakaan sille kuuntele puhelimesta, sä oot silleen näin, ja on tää ihan hyvä biis, no come on, et sä voi kuuntele, laita kajarit. Shit. Oikeesti, jengi ei vaan tajua, miten se vaikuttaa. Se vaikuttaa ihan yes. eri tavalla. Preach! Todellakin. Pastori. Wow. Mut se on just näin. Mä kans, en voi ymmärtää, sitten, miten sä jostain pienestä laatikosta laitat tohon, että se saa mitään. Jengi on nähnyt vaivaa, että se soundaa. Ja nimenomaan, niin kun... ja sit kun jotkut sanoo tälleen, että ei pikä lähetä mulle sun demo, mä haluun kuunnella. Mä sanoin, millä sä kuuntelet? Tästä puhelimesta, mä mitä? Skippaa ja lähde menee, en mä heitä sulle mitään. Se on silleen, mä oon studios, mä voin kuunnella, okei okay, broidi, ota tosta ja kuuntele. Sille on vaan vähintään hyvät kuulokkeet. Shit, pitää olla hyvät kuulokkeet oikeesti. Hyvä, nyt tuli tietoutta. Tää on Sonnin taakka ja mulla on väärät kajarit. Hei, Pike. Yes. Saat. Kongosta lähtöisin, Bloodline menee tota, Kongoon ja tota, mä en itse asiassa tiedä, oot sä syntynyt Suomessa vai oot tullut Suomessa. Jossain mä vaiheessa? Niin kuin tullut ihan silleen, niin kuin ihan pakolaisena Suomeen tuli joskus. Aloita sieltä, mennään sun tarinaan. Nyt puhutaan Pikestä. No. Nyt puhutaan Pikestä. No lähdetään siitä. No mähän tuli ihan niin kuin, oikse varmaan 3-vuotiaan, 2-vuotiaan Suomeen ja mentiin siitä suoraan turvatalolle ja sitten mun faija tuli perässä vasta myöhemmin. Ensin se pisti... Eli ketä teit tuli sun kanssa? Ihan mun sisko ja mun äiti. Ja sitten sen jälkeen faija tuli perässä. Niin. Ja se mitä, sitten oltiin siellä, asuttiin sit yhdessä vaiheessa Malmilla. Ja siellä mä tutustuin kavereihin. Ja sitten sen jälkeen, kun mä muutettiin Mellunmäkeen, niin sit alkoi vasta mun elämä. Okay. Sit alkoi semmonen niinku life piha. Pihaa niinku futista kaikkea. Se oli ihana elämä. Oikein. Se oli jotenkin se oli niinku semmoista elämää. Mä halusin oikeasti kelata taaksepäin. Jos mä saisin, niin mä kelasin sinne. Huoletonta. Niin mä oikein. Se oli silloin, ei sun tarvitse stressaa paljon paskaakaan. Sä nautit lapsuudesta niin paljon kuin sä halusit, tiedät sä. Ja aina tiedät sä niinku kaverit piti myös yhtään ja sit oli aina paljon semmoisia pihasotia ja kaikkea tommosta niinku et mentiin tonne pihalle, otettiin niinku, se, niinku pelattiin futista ja sit joskus otettiin erääkin. Se oli myös siisti. Se oli normaali nuorten elämä, että tapeltiin silloin. Ja niinku, sitä mä oon sanonut mun pojallekin, että niinku, et mä tavallaan toivoisin, että myös, että sulla olisi paljon kavereita tässä pihalla. Et nykyään kun sä meet johonkin asunnon alueelle, että sä et näe enää lapsia siellä enää paljon. Sä et näe niitä, missä sä näet niitä nykyään? Stadissa tiedät sä. Et sä näe niitä enää niin paljon pihoilla tai tiedät sä niinku silleen. Sitten meilläkään ei ollut silloin niin paljon puistoja, tiedät sä. Et sä mennyt puistoon, kun sulla oli oma pihagengi, te olitte siellä, te keksitte asiat, te teitte yhdessä tyhmyyksiä ja te mietitte, tiedät sä, että niinku, se oli oikeasti ihana elämä. Meitsi dikkas ihan sikana. Sitten sen jälkeen, kun mä kasvoin, sitten piti alkaa mennä oma pihalta, alkoi se, että pitää lähteä pois. Piti lähteä kokeilemaan johonkin ostarille, istua, tsekkaa mikä meininki. Mutta sitten mä oon aina iloinen, että mä en koskenut ikinä huumeisiin. Mä en ikinä päättynyt, vaikka kuin rajuksi mun elämä meni, niin mä en ikinä päättynyt huumeisiin. Ja se on se, mitä mua niinku joskus ihmetyttää, miten se on mahdollista, että mä en ikinä koskenut huumeisiin. Ainoastaan mikä mulla oli tietysti alkoholit ja tämmöisiä. Sitten kun mä join alkoholin, musta tuli aina aggressiivisempi ja mä halusin aina tapella, mä halusin aina päästä tonne noin, tietysti mä halusin olla kingi. Sitten mulla oli hyvä tanssitaidot ja sillä mä niinku kävin sitten kouludiskoissa ja niin, että mä voitin tanssikisat ja ihmiset alkoi huomaa mua enemmän, tiedät. Se oli semmoinen, kun sä menit himaan, sut ei paljon huomattu, mutta sitten kun sä menit ulos, niin sua huomasi. Tietenkin sä menit silloin sinne, tiedät. Mutta jos sä saat huomioon, himasta todella paljon. Silloin sä et kaipaa sitä kadut, sitä huomioon. Se on fakta. Sen takia tämä sukupolvi, me jotka saada lapsi, niin me ei tiedetä jo, että minkälaista se on, niin me osataan jo niin kuin, näyttää lapsille jo sitä rakkautta ajoissa kotona, tiedät sä. Vaikka se tekee väärin, sä näytät sille, tiedät sitä, niin kuin, mikä meininki on. Ja sanot sille, että teit väärin, mutta mä silti rakastan sua ja lähdetään eteenpäin, tiedät sä. Se on niin kuin
Siis mun nuoruudessa on niin pitkä tarina, että mä toivon joku päivä, että tai sanotaan lähiaikoina, että mä löydän tavallaan se oma tuottaja, se ihan oma, missä mä voin pikkuhiljaa alkaa avautua mun storit. Pala pala siltä kertoa, että minkälaista se oli. Jos mä kertoisin tässä ihan joka ikisen story, niin kyllä jengi ihmettelisi, että mitä vittu täällä on tapahtunut. Miksi sä et ole ikinä kertonut? Kun se ei ole helppoa oikeasti avautua. Mm. Se on tosi vaikeaa. Se on tosi vaikeaa. Sun pitää vaan jotenkin, niin kuin se on sanotaan, löytää vaan ihan oikeat tyypit siihen. No niin, se on musta tuota... Kun me ei tunneta, mä oon kuullut susta, meillä on yhteisiä kavereita ja mä oon kuullut tarinoita susta ja sitten oon lukenut haastatteluita ja muuta, niin sitten kun tosi usein on tullut ilmi just, että sulla on ollut tosi raju nuoruus ja just mä oon kuullut tappelujuttuja ja muita. Mutta se ei kauheasti kuulu sun biisessä, kun sun musiikkihan on tosi positiivista ja niin kuin, todella voimaannuttavaa ja ilosta. Joo. Niin se ei kuulu siellä. No kun se on ollut silleen, että tiedät sä, että mä oon niinku, jotenkin musiikissa mä oon halunnut niinku, tiedät sä, mä en halua niin paljon tuoda sitä esille, koska mä en silloin tiennyt, mitä jengi ottaa vastaan tuommoiset storit ja tarinat, tiedät sä. Että mun piti tavallaan etsiä itteeni, tiedät sä, että mitä mä haluan tehdä, mutta tavallaan sitten se mun positiivinen, se on myös auttanut niin paljon ihmisiä eteenpäin. Että en mä halua antaa ihmisille niin paljon semmoista paskaa, mitä mä elin. Mieluummin mä käännän sen asian semmoista positiiviseksi ja mä annan, kun kuulet mun biisei, niin sä haluat aina, tiedät sä, se on iloinen, sä haluat päästä eteenpäin elämässä, tiedät sä. Mutta nyt tulee kyllä semmoisia kohtia, että nyt pitää alkaa stopata. Nyt sun pitää alkaa miettiä vähän itteäsi, tiedät sä. Ja nyt sun pitää alkaa pikkuhiljaa kertoa sun tarinoita niin kuin ihmisille ja kuka pastori Pike oikeasti on. Ja sitten jos sä kuuntelet mun gospelajon biisejä, siellähän mä avaudun vitsi paljon. Siellä mä avaudun oikeasti paljon, siellä mä kerron minkälaista se on ollut. Sen takia sanotaan näin, että ne, jotka niin kuin sanotaan näin, että mä tein Aitoji. Se oli Aitoji, mä tein sen. Mutta sitten kun mä tiputin itketään nauretaan, se oli mulle semmoista, mistä mä olin oikeasti vitsin iloinen. Että mä sain vihdoin viime avautua pikkasen siitä ilosta tai siitä mun elämästä. Tiedät silleen, että miten mieltä mä oon sun parisuhteista ja minkälaista se on ollut. Niin se on ollut mulle semmoinen, että se on niinku... Mä tykkään tehdä semmoista biisiä, jotka jäät aika paljon niinku historiaa. Ja itketään nauretaan on yksi semmoisista, tiedätkö, mikä oli mun ensimmäinen semmoinen avautuminen parisuhdetilanteista. Ja Aitoji kertoi enemmän siitä myös, minkälainen mun crew on ollut, tiedätkö? Ja minkälainen Suomi tulee olemaan, sanotaan näin, että 6 vuoden päästä. Että just tuolla tavalla, että on noin paljon niinku eri taustaisia henkilöitä, joka suunnassa tulee tekemään musiikkia. Ja nyt se alkaa toteutua pikkuhiljaa. Ja se on se, mitä mä oon halunnut aina tehdä. Aitojikaan biisi ei ollut niinku helppo tehdä missään nimessä. Siinä piti miettiä oikeasti kaikenlaista, mitä sä teet sen, kenen kanssa sä teet sen. Mutta sitten mä tajusin, että musiikki on vaan sitä, että tee se ystävien kanssa. Tee ystävien kanssa ja sitten niinku, tee semmoisia tyyppiä, kenen kanssa rakastaa tehdä tai kenen kanssa olet elänyt. Ja jeesaa niitä eteenpäin ja tuoda niitä puolia esille. Ihan sama, osaksi räppää vai ei, osaksi laulaa. Jeesata, tuu vaan tähän fiittiin, let's go, let's do it. Ja se oli myös semmoista, se oli niinku aitoa. Se oli niinku semmoinen biisi, joka oli niinku todella aitoa sydämestä tullut. Se oli niinku, ja mä oon huomannut ne, että kun se on ollut semmoinen aito, niin se on myös muuttanut aika paljon niinku asioita. Se on muuttanut ihan sikana. Kyllä mä nyt näen, että paljon niinku tummi räppäreitä aletaan sainaa. Kaikki tummat alkaa ole enemmän niin kuin studiossa, ulkomaalaiset on enemmän studioissa, tekee musiikki. Silloin kun Kingfish oli vaikka semmoinen ensimmäinen, joka niin kuin oikeasti avasi niin kuin se portti tavallaan sille kunnolla. Että se oli silleen niin kuin hoodibangeri, jengi dikkasi sit ja huole. Tonni. Niin Tonni, se oli, silloin sä olit sille, sit tuli vielä koko kesä, sä oot silloin, oh my god, kuka tää jätkä on. Mutta... Se on totta, koska musta, että silloin kun mä oon aloittanut räppäämään siinä 2000-luvun, joo. 99-2000 ja silloin niin kuin alkuaikoina ja kumminkin verkostoitunut stadissa ja tuntenut jengiä, niin ainoat tyyliin ei-kantasuomalaiset tai ei-valkoiset räppärit oli Kofi ja Grane. Mm. Nimenomaan, ei ollut paljon. Niin. Ja sitten Fitsu oli myös semmoinen, joka niinku tavallaan myös niinku muakin rohkaisi sille tekemään vain enemmän. Sitten kun mä olin yhdessä vaiheessa niin kuin Miklunkin sitä, että sille niin kuin takana ja mä kuulin Miklunkaan ja mä näin kaiken mitä tapahtui, niin mä opisin aika paljon niin kuin
en, minkälaista musiikkia myös jengi diikkaa, mistä ei diikkaa, tiedätkö? Ja missä vaiheessa sun kannattaa avautua ja missä vaiheessa sun ei kannata avautua, tiedätkö? Kaikki on niin kuin pelisilmä. Jos sulla on hyvä pelisilmä, sä pääset musiikin myös aika pitkällä. Mä kuuntelin eilen kans Tuomaksen lailla aika paljon sun musaa. Joo. Musaa varmaan lähes koko tuotannon, ja mulla tuli kyllä kans Aito G:stä sellainen, että mä kyllä uskon, että se on yksi semmoisia merkittävimpiä tai käänteentekevimpiä possekatteja niin kuin Suomen rapin lähihistoriassa. Siinä on soundia, mikä silloin tuli tosi kovaa, ja te teitte sen mun mielestä tosi autenttisesti ja silleen, että okei, tältä tällaisen biisin tulee kuulostaa. Ja siinä oli joka ukolla kyllä himmeä energiaa, ja monella tasolla se oli tosi tärkeä, että pistitte jätkät yhteen ja tiputitte tollaisen, mutta se on kyllä hieno merkkitapaus se biisi mun mielestä. Ja se impakti oli aivan järjetön silloin, kun se tuli. Joo. Se oli kyllä. Silloin kun me tehtiin se biisi, ei me edes odotettu mitään tuommoista. Me oltiin vaan sillä, että tehdään tämä musiikki ja katsotaan, mitä se lähtee. Ja kyllä jengi otti se hyvin vastaan. Mutta siinä on musta paljon muuta kuin vaan Niin on. niin, nimenomaan se biisi on paljon niin enemmän kuin, että onhan siinä semmoista niin kuin, ihan rotsi auki, höpö juttu. Niin on, silleen, on niin nimenomaan. Lopullinen merkitys on vähän jotain muuta. Niin just näin, että siinä on niin kuin, joo. Ja se oli niin kuin statementtina, se on äärimmäisen tärkeä. Niin on. Kyllä. Mikäs sitten, jos et halua, niin ei tarvitse sen kummemmin synkeämpää historiaa niin kuin puhua. Toki jos sulla on joku hyvä story, minkälaista se nuoruus mahdollisesti oli, mutta kerro nyt ainakin se, että mikä muutti sitten elämän kaduilta musiikin pariin. No, sanotaan ainakin kaveripiirit. Mä näin, miten Miklu niin kuin oli semmoinen mun ensimmäinen kaveri, semmoinen musiikeissa, joka niin kuin alkoi niin kuin pikkuhiljaa mennä eteenpäin. Joo. Ja se oli niin kuin semmoinen, tiedätkö, käänne mulle, että hei, miksi mä en tee itsekin? Miksi mä voin tehdä, tiedät? Sitten Miklukin oli semmoinen, että ei ole pikkiä tee, miksi sä teet, tiedät? Mä jeesan sua siinä, missä mä pystyn, tiedät? Että let's go ja tehdä musaa. Ja se oli vähän niin kuin sanotaan näin, että myös se, että ketä mun niin kuin lähellä oli aika paljon. Graciaskin oli yksi semmoinen, ketä me ihaili aika paljon silloin, kun se teki sitä enkkumusiikkia. Ne Lumineettina. Joo, niin sekin oli semmoinen, että mä oon silloin wow, että onhan tää siisti. Ja sitten mä löysin jotenkin mun paikka myös gospel rapissa. Se oli semmoinen, mikä myös tavallaan avasi mun avaimen, että mä teen hetken tätä gospel-biisejä, ja sitten jos se loppuu, niin se loppuu jossain vaiheessa, ja sitten katsotaan, mitä sen jälkeen. Mutta mä en olisi ikinä tajunnut sitä, että mä tuun gospelin jälkeen tänne tekemään niin musiikki ihan erilaista. Mikä ajoi sut rapin pariin? Mikä oli niin kuin... Tämä on tosi kliseinen kysymys, mä tiedän, mutta mikä on ensimmäinen hip-hop-muistosi? Siis sanotaan näin, että kyllä mä olin siellä niinku seurakunnassa, ja sitten se oli semmoinen niinku connection posse, niin ne oli niinku ensimmäisiä semmoisia, jotka mä katsoin, että nämä normityyppejä. Miksi mä voi tehdä, tietysti? Testataan, sitten me testattiin vaan. Ihan läpällä mentiin johonkin kellarin tekemään musiikkia, ja sitten laitettiin silloin kun oli tuo MySpace, niin me laitettiin sinne se musiikki, ja sitten sieltä jengi löysi ja rupesi tietysti puhumaan siitä ja bla bla bla. Sitten me tehtiin yksi hittibiisi nimeltä Pastorita tules, ja se oli se, joka levisi sitten näin, no, koko gospel-skenes. Sitten vasta silloin oltiin silleen, hei, me halutaan tehdä tätä. Mm. Te teitte Pastoreiden kanssa, te EP tuli 2011, sitten varmaan ton On Tules-biisin mukaan 2012 albumi vuodelta läpi 2014. Venonit viitsi tosta pitkä. Näin kertoo internet. Mutta siis oliks niin kun Pastoreissa oli Prinssi Jusuf ja Joonatan Palmi, niin oliks ne sun niin kun ihan ekat bändikaverit jo silloin, että rupesit niitten kanssa tekemään. Joo, ne oli Pastorit oli siinä sitten. Joo, ehdottomasti ne oli mun ekat bändikaverit, ja mä olin tiennyt vain entuudesta ne jostain. Ja mä muistan, että mä en enää muistaisi, miten mä tapasin Joonata, kun siitä on niin pitkä aika. Mutta mä tiesin, Prince Yusuf, mä tiesin aina jostain itikseen niin kuin hengauspaikasta. Ja sitten Jorski muistaakseni mä tutustuin, oliko se Mintu-seurakunnan kautta. Joo, Mintu-seurakunnan, siellä mä kävin. Niin mä siellä tutustuin Joonatan Palmiin. Ja sitten sit mä aloin hengaa Joonatanin Palmiin kanssa. Sitten Joonatan Palmi oli silleen, hei, mä halusin alkaa räppää niin edespäin. Pitäisikö meidän testaa ja niin edespäin. Mä sanoin, no miksei. Ja sitten sen jälkeen mä otin yksi päivä vuosia
olisi niin sitten toi Jorski, toi Prince Yusuf sinne ja sanoi, että hei, tää on kova jätkä räppää ja tää on tulos myös uskoa ja niin edespäin. Mä miksei sekoiteta Englantia ja Suomeen. Kirjoitit sä ekat riimit siihen niin kuin pastorin? Joo, se oli ekat riimit. Olit sä aikaisemmin kirjoittanut? Joo, siis en mä sitä, ei, mun sikki ja minä oli erran silloin. En mä ikinä ole koskenut mihinkään riimeen. Jorski ja nää Yusuf, ne oli niinku niitä, jotka vittu skriivas, tiedät sä, huolellisia. Meitsi oli vaan silleen, mä I'm going with the flow, jos ton biitti on hyvä, niin mä kirjoitan. Muuten mä en edes koskenut riimeihin, tiedät. Mä olin semmonen tyyppi. Ja sit Jorski ja nää alkoi opettaa mua ja niin edespäin, ja sit siitä lähdettiin eteenpäin. No mites nyt Yusuf ja Joonatan tekee sun laillas omia soolojuttuja ja ootte ollut niin sanotusti tauolla, mutta ootteko ikinä puhunut, että palaako pastorit joskus kolmikko yhteen? Kyllä me ollaan joskus puhuttu siitä, mutta mä en usko, että tullaan palaamaan. En mä usko. Se on niin kuin, joskus on hyvä tehdä niin, että jos on mennyttä ja se on ollut just silloin hyvänä, niin silloin se pysyy siinä. Ei kannata tuoda ulos sitä, mutta se tavallaan se niinku kosketus siitä hävii tai semmoinen niinku legendaarinen juttu niinku hävii siitä. Sanotaan näin, jos kun mä lopetan Pastor Pike, niin silloin mä lopetan oikeasti, enkä mä tuu enää takas, tiedätkö, koskee siihen juttuun, koska se on jäänyt just sillä tavalla. Niin kuin pastorit, se on jäänyt tuolla hyvällä maineella, tuolla hyvällä fiiliksellä jätetty, niin mun mielestä kannattaa myös jättää. Jos sä kaivat sen ulos, sä kaivat sen takas, joko se on silleen, että se menee täysin pilalle, tai joko se menee täysin hyvin. Ja mulla on nyt ollut semmoinen fiilis, että jos mä otan se takais, se pastoribändi, niin se menee täysin pilalle. Että me ollaan, menty niin paljon eteenpäin elämässä, tiedät, että me on tullut niin paljon eri juttuja ja eri ajatuksia, niin se on parempi, että se jää tohon. Ehkä voi olla sille joskus, että me mennään semmoiselle keikan nimeltä Pastori Pike, Prince Yusuf, Joonatan Palmi, mutta me ei mennä enää semmoisen nimen, niin kuin, että se olisi pastorit. No nimi elää sun artistin nimessä kuitenkin. Kyllä, se elää mun artistin, se on se jengi taju, mun pike on sieltä näin, tiedätkö? Ja mä oon semmonen tyyppi, että mä, tiedätkö, että se mistä mä aloitin, niin mä haluan tuoda myös sitä vähän esille, että jengi taju, mistä mä oon kotoisin, mistä mä oon, niin kuin, tiedätkö, ja mistä se mun juttu lähti. Että sulla kaikki lähti niin kuin räppi tuosta gospel-hommasta? Gospel-hommasta, kaikki lähti gospel-hommasta. Se on erikoinen, kun mä en ole siis kuullut kirkkoon tai muuta, ja se gospel-skene on mulle todella, siis todella se on oikeasti, se on ihan eri maailma. Joo, ja mä fiittasin aikaisemmin tällä Immanuel-bändin. Joo, levyllä. Joo. Sitten mä oltiin samalla levylläkin vielä, sitten ne pyysi mua fiittaamaan johonkin. Se oli Turun, mikä tää jäähalli nyt oli. Maata näkyvissä festari. Sitten mä ajattelin, että jätkät kysyivät, että hei, tuutko sä vetää biisin tuonne? Mä olin se, että okei, joo. En mä tiennyt, mitä odottaa. Ja sitten yhtäkkiä lavalla on täyssaakeli jäähalli. Tiedätkö, isot pyrotekniikat ja siis tuotanto-arvo niin jäbien keikalla oli kuin tyyliin Tiihosen, niin kuin Cheekin keikalla. Sillä tiedätkö, niin kuin ihan tajuttoman leveä meininki. Ja sitten siitä hetkellä vielä kysyä, että haluatko sä liekkejä vai pommeja, kun sä lavalle? Mä sanoin, mitä? Sain päättää. Mä en yhtään ole, teetkö, kun sä tulet ihan vieraaseen maailmaan. Sä luulit, että sä menet johonkin hiljaiseen rukouspiiriin. Siis tyyliin, joo, mä tiedän yhtään mitä odottaa. Mä oon silleen, että okei, wow, tää poppaa tää. Se on oikeasti ihan eri skene. Ja se onkin, mun mielestä jengi pitäisi tutustua kaikkiin se juttuihin. Niin sit huomaa, että minkä. Ja musiikki on myös semmoinen, joka yhdistää meitä. Se on semmoinen, joka pistää meitä erikseen, tiedätkö, erilleen. Ja sä oot tuolla, sä oot tossa skenessä. Miksi ei, tiedätkö? Et silloin, sit kun mä siirryn tästä gospel-skenestä tavallaan tähän näin, niin mä olin silleen, että tää loppujen lopuksi ihan melkein sama, tiedätkö? Ainoastaan mikä on vaan eri juttu, se on eri sanoma, tiedätkö? Muuten kaikki soundaa samalta, tiedätkö? Sama tyyppi, ja se on vaan niinku, tiedätkö, niinku kaveripiirit. Se on silleen, niinku, että ei tarvii niinku mun mielestä liikaa erikseen tehdä, koska yhdessä vaiheessahan oli silleen, niinku, sä oot gospel-räppäri, niin sä et voi hyppää tonne, tiedätkö? Että sun pitää pysyä siellä omalla linjalla. Ja nykyään se menee kyllä nyt niin, että gospel-räppärit myös tulee tänne näin pikkuhiljaa ja rupeaa tekemään sitä omaa juttua. Jenkeissä on melkein ollut sama juttu. Jenkeissä on vitsi, kato nyt Kanye. Kaniekin vitsi. Kanihan teki toisinpäin kuin monet tekee. Mitä mä oon ymmärtänyt, että monet, jotka on aloittanut gospel-jutussa, ja sitten se on pikkuhiljaa, onko maalistunut oikein? Joo, niin kuin maalistunut. Niin, en mä tiedä, mikä se sanottaisi, mutta just, että no Suomessa vaikka just sinä tai Mikaveli tai Roni, Immanuelin jäbät, niin ne on niin kuin valtavirtaistanut musiikkiaan paljon. Mä oon aina miettinyt sitä, että miksi ei voisi tehdä
omien arvojensa mukaista ja sille, että se sanoma tulee sieltä. Nimenomaan. Mm. Mutta silti tehdä populaarimusiikkiä. En mä tiedä, onko se vähän siitä, että jengi on vähän liian sille niinku, jotenkin niin kiinni asioista, tai sille niinku ei halua kuulla liikaa uskonnon juttu. Ja se on joskus ihan ymmärrettävää, tiedätkö? On, ja mutta mä oon ajatellut, että kyllähän sä voit tuoda sen sun uskonna, ja arvot ja sanoman läpi ilman, että se on siis varsinaista paasaamista. Nimenomaan. Koska varsinkin, jos me ajatellaan amerikkalaista musiikkia, kun jenkit on niin näennäis uskovaisia, niin että siellä on niinku gangsterrapista lähtien Snoop Dogg vetää, että Dear God, I wonder, can you save me? Että se uskonto on varsinkin amerikkalaisessa kulttuurissa niin vahvasti läsnä. Nimenomaan, ja se on niinku jotenkin, se menee veressä niillä, tiedätkö, että heti pienestä pitäen tekee sitä. Mun on sen verran ystäviä ja tuttuja, jotka on niin kuin enemmän tai vähemmän kristillisissä piireissä tullut tekemään valtavirtaan musaa, jos näin voi sanoa, niin mä oon pitänyt tosi ongelmallisena, että miksi sen pitää olla edes mikään juttu. Mä en ainakaan niin kuin usko niin kuin siihen, että kukaan ottaa sitä viestiä, jos sä haluat tuoda kristillistä viestiä tai sun niin kuin arvomaailmaa tai tälleen, niin ei se sillä raamatulla päähakkaamisella ei tuu menee ikinä niin kuin maaliin, mutta eikö voi niin kuin ujuttaa niitä sun hyvää messagea niin kuin sinne ja niin. Tehdä ihan rintakaarella sitä musaa, että just vaikka Mikaveli viimeksi kun tavattiin, niin puhuttiin siitä, että nyt on isot suunnitelmat ja albumi tulossa, ja että hän haluaa viedä niin kuin tämän homman klubeille ja muuta, mutta esimerkiksi hänen kohdallaan mä niin kuin aistin sen, että mä luulen, että se paine tulee enemmänkin sieltä sitten kirkkojengistä, tiedätkö, jos sanotaan niin kuin näin, että miksi siinä on sellainen, että pidetään tuosta jätkästä niin kuin kiinni. Eiks just nimenomaan yökerhoissa ja baareissa ja muuta niin kuin ole se jengi, jolle se viesti, hyvä viesti niin pitää niin kuin viedä, että miten sä oot sitten siitä sun seurakuntajengin mielestä perseestä, kun nyt sä menit tonne. Musta se on ainoastaan niin kuin hyvä, että hyvä viesti levii ja muuta. Et ketä se nyt sitten palvelee, jos sä teet vaan sitä siinä sun omassa pienessä piirissä. Nimenomaan. Jotka jo lähtökohtaisesti jakaa samat ajatukset. Musta se niinku tuomitsevuus on tosi, tai paljon isompi ongelma kuin se, että joku uskovainen artisti tekee musaa, josta mahdollisesti joku tykkää. Sanotaan vaikka näin, että Juha Tapio on yksi todella hyvä esimerkki. Erittäin hyvä esimerkki. Se on sairaan, se on niin sairas jätkä. Sillä on oikeasti, jos sä oikeasti tutkit se sanotuksi, siellä on paljon, mitkä tuli niinku gospelajalta, tai siis se on ihan hitos, ja ne on kaunis. Mä aina ihmetyn, miten se pystyy kääntämään noin juttuja, mutta siinä pitää olla taitava, mutta onhan se Suomen paras kirjoittaja tuollaisissa jutuissa, niin se jätkä on kyllä onnistunut todella hyvin. Mä ajattelin eilen kun funtsittiin, että mitä tänään jutellaan, että mä puhun Juhasta kanssa kyllä vähän, että ollut onni ystävystyy Juhan kanssa, ja silloin kun mä jeesasin sitä esimerkiksi räppäämään tuohon Vain elämään ja vietettiin meillä aikaa ja Juhan kanssa juteltiin, niin Juhakin puhui sitä, että gospel-tausta, sit on mies ja kitara ja ruvetaan tekemään musaa, niin varsinkin silloin alkuvuosina, niin Juhakin kipuili tosi paljon sen kanssa, että rockjengille se oli liian gospelia ja sitten gospel-porukka oli silleen, että aha, no nyt sä lähit niinku tonne ja Juha taiteili siinä välissä. Kaikki tietää nyt on musiikin historiaa, kuinka hyvin siinä kävi, mutta mun mielestä Juha Tapio ei esimerkiksi ollenkaan uhrannut sitä sen arvomaailmaa ja muuta näin, ja vetää areenat täyteen tuolla ja niin kuin on todella kova jätkä. Mutta kun eihän se ole ristiriidassa, että sä voisit puhua sun arvojen puolesta. Sanotaan vaikka mullakin oli silleen, kyllä mullakin oli yhdessä vaiheessa oli silleen ihan selkeästi, että hei, että heti kun pastorit lopetti, niin kyllä mulla oli silleen, että hei, nyt mä menen tekemään tämmöistä musiikkia. Mutta sitten mä tajusin, että se on loppujen lopuksi minä. Se on mun elämätyyli. Mä pystyn tavallaan samaistumaan kaikkiin tyyppeihin, koska mä oon elänyt siellä. Mä tein mun biisit sillä tavalla, miten mä oon elänyt. Mä oon ollut just paha poika. Mä oon ollut tämmöinen, mä oon ollut gospeläjä, mä oon ollut tämmöinen ja tämmöinen. Niin se on jotenkin, mä haluan sitten tuoda se musiikki, se niin kuin aito, jeez. Sä oot aito äijä. Ja se kertoo just siitä, minkälainen se tyyppi. Ja sitten kun mä jätin se pastoritkin siihen, se on just siitä, että mä haluan kertoa ihmiselle, että mun ei tarvitse aina sanoa, koska jossain vaiheessa tulee se, että hei Pike, oot sä uskovainen vai mihin sä liityt? Se, että jengi tietää jo selkeästi, että pastori Pike on myös Jumalan mies, mutta se on myös tämmöinen, ja tiedät se. Että siitä ei tarvitse tehdä niin iso numero enää.
Mm. Se on semmoinen, niin kuin, minkä takia mä halusin jättää sen nimen, että jengi tajuaa, että tässä jätkässä on jotain, tiedätkö? Mm. Ja sitten se, että minkä takia mä pidän myös sen mun positiivisen sanoman, koska se on lähtenyt, tiedätkö, sieltä päin. Että olla positiivinen ja haluaa tartuttaa hyvällä fiiliksellä ihmisiä, koska ihmiset nykyään tarvii toivoa todella paljon. Todella paljon toivoa. Mä olisin toivonut, että mun aikana olisi ollut tämän tyyppinen äijä, joka olisi voinut tietysti, tehdä tämän juttu. Niin mun elämä olisi ollut varmaan ihan erilainen, jos mulla olisi ollut sellainen tietysti, esikuva. Mahtavaa. Mä jaan ton näkemyksen aivan täysin. Hienoa. Oli hieno kuulla toi. Mutta tuota mä just halusinkin kuulla. Musta ei niin kuin ole, sä et ole tehnyt mitään, mikä mun mielestä ottaisi sitä kristillistä alkutaivalta sulta niin kuin pois, että et sä niin kuin toiminnallasi ja sun musiikilla mitenkään halvenna sun uskontoa. Se on se, mitä mä oon ihmettellyt kans, koska kun mulla on tullut semmoinen fiilis myös sieltä päin, että hei Pike, hei, et sä tee enää gospeli vai oot sä enää uskovainen vaan, mitä sä teet nykyään, tulee semmoisia, se on vittu tyhmiä kysymyksiä, sori. Meillä saa kiroilta. Sillä tyhmiä kysymyksiä, sillä ei niinku mitään hemmettiä, mikä musta tekee sillä tavalla, että mä en ole enää uskovana. Sen takia, koska mä tein tämmöisen I2G-tyyppinä ja te ette tiedä mun historiaa, mä oon ollut tommonen tyyppinen, sen takia mä puhunkin tästä asiasta, tiedätkö? Mä oon ollut tommonen bullifri, semmonen sekopää, niin semmonen mä oon energinen tyyppinen, semmonen mä oon alusta lähtien, se on mun sanoma, se on aitous. Ja mikä on tärkeintä uskonnossa? Sun pitää olla aito tyyppi, ei sun pitää olla feikki, ei sun pitää olla semmonen, että yhtäkkiä kun sä tulet tekemään tämmöistä musiikkia, niin sä käännät siltä. En mä oon kääntänyt mun jutun, vaan te ette ikinä halunnut nähdä mut semmosena, niin kuin mä oon. Semmosena aitona, just semmonen tyyppi, että mä voin yhtäkkiä puhua jostain muusta. Tiedätkö? Miksi mä puhun gospelista 24H, tai mä teen 24H gospel musiikki, koska mä en elä kumminkaan sitä elämää 24H. Ja mä oon palsamassa mun lapsille koko jumalasta bla bla bla. Niin miksi mun pitäisi tehdä se biisissä, tiedätkö? Miksi mä voin olla ihan normaalin tyyppinen, tiedätkö, äijä, että puhu jostain muustakin. että mun pitäisi koko ajan puhua jostain uskonnosta. Silleen, miksi? Se on se niin kuin varsinkin kun en ole yhtään skeneen siis perehtynyt, mutta välillä on törmännyt johonkin, vaikka kapa joskus äippäisi leikkiä kauheasti. Kuuntelin ja mä mietin sitä, ja just vaikka silloin kun tein sen Immanuel-fiiton ja kuuntelin silloin. Sitten mietin, että miksi jokaisessa biisissä täytyy niin alleviivata sitä, että kyllähän se nimenomaan kuuluu. Arvot kuuluu, ja kyllä sun nykymusiikistakin kuuluu, vaikka ei se ole gospelia. Eiks niin? Niin kyllä sun arvomaailma ainakin mulle tulee läpi. Niin. Että ei sun tarvitse sanoa sitä, että olen kristitty. Just näin. Se jokseenkin kuuluu. Tai voi olla tietenkin, että peilaa sen siihen historian kautta, että osaa lukea sen sitten, kun tietää, mistä mies tulee. Nimenomaan. Mutta ja sitten kun kysytään, että multa kysytään aika yleisesti, mitkä ne kristilliset arvot sulle tai näkyy tuossa musiikkijutussa. Mä sanon, come on, broidi. No katso, minkälainen mä oon. Mä oon ensinnäkin hitopositiivinen. Ja sit jos tulee ongelmia, mä selvitän ne heti. Mä pyydän anteeksi, mä oon hiten nöyri. Jos mä oon tehnyt jotain paskaa jollekin, mä menen suoraan ja sanon sille, hei, sori, anteeksi. Mä tein tälleen tyhmästi, mutta mä pyydän anteeksi, tiedätkö? Että tästä sä voit jatkaa, mitä sä haluat. Se on niinku semmonen juttu, tiedätkö, missä sun pitää olla niinku aito. Sanotaan, jos mulla on joku räppärin kanssa biiffi, mun voi olla sen kanssa biiffi, mutta yleensä mun biiffi ei joudu, mä en yleensä mene haukkumaan sitä tyyppiä. Voi olla se, että mä tykkään jostain se asentaisi, mutta jos mua kaduttaa, mua ärsyttää se asia, mä menen pyytää siitä suoraan, mä soitan sillä suoraan, että hei, voidaanko nähdä, jutella ja niin edespäin. Vaikka jos mua on ärsytetty tai satutettu, niin mä annan anteeksi. Se on se yksi juttu, missä sun pitää antaa elämässä anteeksi, että sä pääset eteenpäin. Ja sun pitää myöntää sun virheitä, että sä pystyt menemään eteenpäin, tiedätkö? Ja se on sitä, missä mun arvo just näkyy. Että jos tuolla on beef, mä en hyppää sinne heti ottamaan, tiedätkö, eräät siihen jengin kanssa. Mä katson sivusta, sit mä annan sille come on, broidi. Miksi tää piti mennä näin, tiedätkö, selvitellä asiat. Sanotaan vaikka näin, että oli niinku iso sota Kubejaa, tiedätkö, Miklun beefi. Niin se oli kyllä semmoinen, että sut heti jaetti, että sä kuulut tähän ja tähän, tiedätkö, heti tähän. Ja sitten mä oon sille, okei. Okay. Cool. Tietenkin mä puolustan mun äijää. Miklu on mun äijä. Se on luonnollinen. Jengi pitää ymmärtää se, että se on luonnollinen asia, tiedätkö, että sä puolustat sun äijää. Ei se tee silloin susta paskaa äijää, vaan se tekee nimenomaan susta aito äijä. Aito äijä, että sä pysyt siinä, tiedätkö. Ja nyt kun biifi on ohi, kaikki on hyvin, jatketaan eteenpäin. Olla positiivisia. Kun nähdään kadulla,
klikataan niin edespäin, niin kuin se on mennytkin. Ja näin se pitää mennä. Ja tämä on se hyvä juttu, mistä mä dikkaankin tässä kenestä. Jengi on myös aika paljon aitoja, tiedätkö, niin kuin toisilleen sille. Jos on biifi, niin ne sanoo suoraan, tiedätkö. Ne sanoo sille vielä ihan niin kuin vaikka julkisesti se jutun. Ja se on mun mielestä, mistä mä dikkaan myös, tiedätkö, mistä mä sytyn aika paljon. Että jengi sanoo suoraan, eikä siellä takaisin, että supista sitten kun nähdään olla näin, tiedätkö. Mutta sit kun nähdään, niin kyllä ne on silleen täällä, en mä tykkää susta. Mieluummin noin, kuin se. Se, että jauhetaan selän takana ja esitetään frendejä. Mm. Se on just näin. Ja onhan se nyt ihan luonnollista, että jos sun homeboy on biifi jonkun kanssa, niin sä pidät sen puolta. Niin, nimenomaan. Ei se tarkoita vaikka, että en mä tiedä, jos joku mun kaveri biifaisi vaikka nyt Kapan kanssa, mä pitäisin vaikka mun broidin puolta. Mm. Mutta en mä silti pitäisi Kapaa paskan räppärin. Nimenomaan. tai paskana tyyppinä. Mm. Mutta silleen, että totta kai mä, se kukaan niin mun ei tommonen ei. Sori, me keskeltä. Otetaan tää Kube juttu pois vaan. Jengi tuu tajuu tätä juttu yhtään. Ei vittu, soteta mitään pois. Otetaan pois. Ei jengi tuu tajuu, mitä me meinaan täällä. Tajuuhan. No toivottavasti. Kyllä jengi varmaan tajuu. Musta toi oli, tai siis voidaan leikata, jos haluat, mutta musta oli. Okei. Mä äänestän, että ei leikata mitään. Mä äänestän, että ei leikata myöskään, koska toi oli hyvä ja se ei ollut loukkaava kellekään. Se oli ihan selkeästi ymmärretty. Että sä pidit Miklun puolta, että sä pystyt arvostamaan, niin kuin jos mä ymmärsin oikein, että sä pystyt arvostamaan vaikka Kubea artistina. Ja se ei ole henkilökohtaista, mutta totta kai sä pidät sun jäbän puolen siinä. Nimenomaan, just näin. Jos mä näen Kube, mä moikkaisin, jos mä aloitan fiittejä, tehdä musiikkia, mitä vitsiä. Se kuuluu muutenkin räppijuttu, tommonen beef-failu, tiedät, se on luonnollinen juttu. Räppi on kilpailulaji. Niin, nimenomaan, se kuuluu tuohon juttu. Silloin kun lähdetään keulimaan, niin keuletaan. Ei se välttämättä olisi henkilökohtaista, mutta jokaisen pitää ajatella, että mä oon parempi kuin... Nimenomaan, ja sitten jossain vaiheessa tulee se eteen, että hei, nyt sovitaan asiat, ja sitten mennään eteenpäin. Onneksi Suomi-repistö on aika vähän biiffejä. Niin kuin... On, yllättävän vähän. Mutta en mä tiedä, onko... Onkohan nykyään, musta tuntuu, nykyjunnuilla on kyllä aika paljon pikku biiffeitä siellä. No mutta se on ehkä se kilpailuasetelma, että kun sä oot nuori ja sä oot nälkäinen. Siis varmaan jokainen meistä on kaksikymppisenä, varsinkin kun sä otat sen hiphopin mukaan siihen. Mm-hmm. Missä kuuluu ajatella, että mä oon parempi kuin sinä, mä oon parempi kuin sinä. Se kuuluu siihen. Jos sä oot nyrkkeilijä, niin et sä mene kehään ajattele, että mä häviin tämän homman. Vaan tietenkään. Nimenomaan. Ja sitten on se nuoren miehen uho, ja sitten vielä toi tietty konteksti, mikä hiphoppiin ja räppiin kuuluu. Joo. Niin helpostihan siinä tulee, että jos ollaan niinku about samoilla kalkkiviivoilla ja skabataan samoista kuulijoista ja keikkapaikoista ja festarisloteista, niin totta kai siinä tulee se, että okei, vittuuks noin yrittää, että me tehdään tämä. Sitten on vielä vähän eri välineet, vielä sulla on sosiaalinen media ja muu, missä pystyt vähän heittämään shadyä vähän. Ja, muistan, ja meidän aikana ei ollut tuommoista, me mentiin suoraan asiaan, hei missä asut, tuolla pihalla. Tiedätkö missä asut, joo mä tiedän, mennään autossa, vum. Sitten oltiin siellä pihalla, odotettiin ja hei jutellaan nyt, ihan sama, otetaanko erää tässä vai mennäänkö tohon, no ihan sama, mutta somejuttu ei ollut meillä paljon. Ei, no me ollaan vaan samaa ikäisiä, niin ei ollut meilläkään. Ei ollut tuommoista juttuja. Sen takia se some on aina ihan... Mutta ehkä sen takia räppäreillä oli meidän nuoruudessa vähemmän biiffejä. Koska sä et voinut somessa alkaa huutelemaan, vaan sun piti... joutuu mähisään. Niin. Sun piti sanoa jollekin päin naamaansa, ja sitten oli aina se riski, että se toinen lyö sun. Niin, nimenomaan, just näin. Ei voinut mennä silleen. Ei pystynyt, ei. Mut nykyään kun seuraa jotain somebiiffejä, sä oot vaan siellä, shit, toi heitti paha läpi. Hitto, sä olet hyvä meemi. Joo, sä oot, shit, sä oot siellä, oh my god. Mun niin, mä funtsin vielä uskontoläppää. Niin se on silleen vähän nurinkurista, niin kuin tosi hyvin selitit sen, että, ja mitä mäkin yritin tuossa alussa paasaa sitä, että eikö se ole tärkeintä, että sulla on se tietty arvomaailma, sit sä ihan salt bayna tiputtelet sitä sen verran, että niin, jengi niin kuin tajuu, ja kun varmasti niin kuin uskonnollisuus on tällä hetkellä äärimmäisen epämuodikasta tässä nykymaailmassa, ja mä luulen, että tavallisella tallaajalla on hyvin äkkiä sellainen fiilis, että sä sanot jotain, että sä oot uskovainen, niin sitten tulee mieleen Päivi Räsäsen naama ja kaikki kieltäminen ja kaikkea vastaan oleminen ja tuomitseminen, mikä mun mielestä on aivan twisted, koska niin kuin itse ajattelen nimenomaan sen anteeksiannon. Nimenomaan. Ja niin kuin
hyvien asioiden edistämisen kautta tota hommaa, niin miksi sitten niin kuin suomalaisen uskonnollisuuden keulakuvana on sitten niin kuin tyyppejä, jotka kieltää ja on naaman nurinpäin. Musta se on hyvin epäkristillistä. No, mutta sitten kun sitä käytetään politiikassa, että musta mua naudettiin joskus Päiviläisenen siteras tähän tyyliin Vanhaa testamenttia jossain. Mä olin silleen, että sieltäkö sä sun arvot haet sitten. Että ja siis, haluatko myös kivittää ihmisiä? Sori, että nostin Päivin tikun nokkaan, mutta niin kuin, että mä luulen, että se on se ensimmäinen mieleyhtymä, mikä tulee. Niin no siis tällaista on ollut uskovainen. Siis Päivi Räsänenhän on saanut niin kuin aivan törkeästi massakatoa kirkosta. No, niin. pari kertaa, kun se on tullut niillä uloistuulona, niin se on suoraan näkynyt, että ihmiset eroaa kirkosta. Mä en halua mitään tekemistä. Mä erosin kirkosta joskus silleen, että mua rupesi ärsyttää Päivi Räsänen. Ja mun mielestä niin kuin, kirkko varmasti... Niin kuin, ei puhuta katolisen kirkon ongelmista, vaan niin kuin luterilaisen kirkon. Suomen kirkko tekee varmasti tosi paljon hyvää ja hyvän tekeväisyyttä ja on niin kuin ihan hyvä taho tolleen, mutta en mä usko, että tässä uskotaan kirkkoihin, vaan johonkin muuhun. Että it is what it is. Ja jokainen tyylillään. Mutta mä en ylipäänsä usko siihen, että jos sulla on joku ideologia tai joku, niin sitä tulee tuputtaa ja pakottaa. Nimenomaan. Että se sitten, jos hei, että toi vitsi, Pike puhuu noita juttuja, niin hei, mä saan siitä. Ja sitten ehkä ottaa vähän selvää vielä lisää ja nimenomaan valitsee itse. Niin, sä poimit sä, mikä susta tuntuu hyvän, tiedät sä. Just näin. Kyllä. Mä miten, ymmärsinkö mä oikein, että soolojulkaisut, viralliset soolojulkaisut on kaikki ollut tässä tasoi alla? Tasoi ja universaali. Niin, joo, niin. Kyllä. Miten se... Toimiiko tasoi? Mä en edes tiedä, että onko tasoi niin kuin independentti taho, että tulee julkaisuja, jotka on pelkästään tasoi, vai onko se koko ajan niin kuin tasoi universaali? Ei, on siellä independentkin. Koska me sekoiltiin silloin esimerkiksi tämän PME-kuvion kanssa. Sille, että kun osa tulee Warnerin kanssa ja osa tulee ilman. On siellä, jotkut tekee tasoja ja universaali diili ja jotkut tekee vain tasoi diili. Just. Kyllä siellä on paljon semmoisia myös. Mutta onko se silleen, että jos sä oot tasoilla ja haluat mennä niin kuin ison levyyhtiön mukaan, niin sit se on aina universal vai? No, sitä mä, semmoista päätöstä mä en osaa tehdä. Mutta kyllä mä varmaan uskon niin, että kyllä se voi olla sille myös, että ei tarvi olla aina ihan varma universal. Tai toivotaan, että on myös teet se paljon valinnanvaraa. Miten sä päädyit, tyhmä kysymys, kun sä sanoit, että sä oot Miklun homboi ollut aina. Että oliko tasoja sitten niin kuin itsestäänselvä? Oli se itsestäänselvä, koska mä tykkään tehdä paljon musiikkia sillä tavalla, että mulla on hyvät ystävät, ja se lähtee siitä yleensä, että mulla on hyvät ystävät ja mä lähden niitäkään tekemään se asia. Sitten jossain vaiheessa erkaantuu, niin se erkaantuu, mutta alussa on aina mun mielestä tärkeää, että sä lähdet tekemään just semmoisia tyyppiä, ketkä pystyy sua jeesa, ja plus, että sä oot tuntenut niitä, niin ne pystyy myös samaistumaan ja tietää, mitä sä haluat, että sä tuoda esille. Hyvä. Sä oot meidän ensimmäinen tämän uuden kauden tasoi-artisti, niin mua kiinnostaa tosi paljon niin kuin artistin näkökulmasta, että mites siellä artistit voi ja mikä teillä on siellä tasoilla nyt meininkiä? Miten sä oot nähnyt tasoi-rekordsin toiminnan niin kuin artistin näkökulmasta? No ihan hyvin on nähnyt, mutta en mä niin kuin sillä tavalla, en mä enää niin paljon seurannut tasojuttuja. Okay. Silleen niin kuin, mä keskityn niin aika paljon nyt itteeni. Se on enemmän sulle julkaisija. Se on enemmän mulle julkaisija, se on enemmän myös semmoista, että no, mä tunnen, ne on mun kaverityyppejä ja ei se mua haittaa yhtään. Ja Dison lähti pois? Ei se mun mielestä lähtenyt. Okay. Koska viime julkaisu oli Disonilta ilman oli se oli itsenäinen. Muistan, mun mielestä oli Dison itsenäinen. On. Mutta siinä on myös kyllä tasoja aika paljon mukana silti sen jutuissa. Et mun mielestä niin mä ymmärsin ainakin, että ei se ole lähtenyt silti tasoilta mihinkään. Tai mä en tiedä, onko se totta. Se on aina vaikea puhua toisten puolesta. Mä en halus mielellään puhua noista, kun en mä tiedä. Mä en enää niin paljon ota taso-asioista niin paljon selvää. Mä yritän vaan pyrkiä nyt niin paljon mun omaa uralla mennä eteenpäin ja jeesaa niitä. Sanotaan näin, että jos mun tulee joku hyvä junnu-artisti, silloin mä oon silleen, että hei, olisiko tasoi tai mun niinku friendit, jotka on niinku jossain levyyhtiössä duunissa, mä laitan niille koodi, tiedätkö? Mm. Se on sillä tavalla mä käytän sitä juttua, mutta muuten mä oon ihan oma. Ja mä oon miettinyt kuten molemmat, että kun Kari on Rähinellä ja Kaijulla ja sä oot tasoilla, että
että tavallaan levyyhtiö Pomo on myös itse artisti. Ja. Mua kauheasti kiinnostaa se, niin kun, tavallaan se asetelma. Itse en ole ollut siinä. Ja. Että nyt voitte molemmat vastata. Mä haastattelen teitä molempia. Kiva. Hei. Että tota, tuleeko koskaan niitä niin kuin semmoista ajatusta, että tota, että kun tosiaan labelin Pomo on myös se isoin artisti. Ja. Että käykö koskaan edes mielessä se, että sanotaan, että vaikka levyyhtiö otetaan yhteyttä ja sanotaan, että me halutaan teiltä joku juttu. Joo. Että sitten ajetaan sitä isointa siellä, että kohtelu on tasaväkistä. Muistaakseni, mitä mä oon kuullut ainakin, Mikkulu ei ole enää missään tasoissa. Että se on siirtynyt kokonaan pois siitä. Joo. No joo. Mä en tiedä, mutta... Who run that shit? Mun pitää kysyä tietenkin managerilta, että saako tästä puhua vielä. Mutta mun mielestä sai puhua tästä, että sillä tavalla, että joo. Niin, että mun mielestä Mikkulu ei niinku enää, mun mielestä se on siirtynyt kokonaan tuolle Ville Flindalle. Se on niinku tasoin niinku bossi nyt. Okay. Mikkulu on niinku nyt itse niinku ihan universaali artisti, niin kuin minäkin tästä ala pikkuhiljaa mennä sinne niinku kokonaan. Että niinku ei, siellä ei ole enää niinku se Mika ja Gabriel enää johtama juttu. Okei. Okay. Entä sinä aikana, kun Mikkulu oli? Silloin, kun Mikkulu oli, silloin keskityttiin tietenkin niin pieni artisti. Ei siellä missään vaiheessa tasoja ei ollut silleen, että jo, et yritettiin nostaa Mikkulu sinne. Ei missään vaiheessa. Se on se, mistä mä dikkasinkin. Mutta tietenkin, mutta jos olet isoin tyyppi siellä, tiedät. Sanotaan näin, että Mikkulu ei niin kuin, Mikkulu vaan niin kuin sanotaan näin, avasi se levyyhtiö, mutta se ei ikinä missään vaiheessa käyttänyt sitä, että se tulisi tasoja kautta, Mikkulu tulisi tasoja, joka ei vaan, Mikkulu oli vaan aina universaali artisti kokonaan, että se ei missään nimessä ollut tasoja artisti. Se oli niin kuin se, että se oli niin kuin hyvä plussa meille. Että Mikkulu oli vaan se, joka tavallaan myös rahoitti sen, rahoitti asioita ja yritti jeesa meitä, vei meitä keikalle, toi me uusille niin kuin yleisölle esiin ja niin edespäin. Se oli niin kuin se Mikkulun juttu tavallaan, semmoinen niin kuin semmoinen niin kuin punainen lanka, joka vei meitä tavallaan eteenpäin, mutta se ei ollut missään vaiheessa silleen, että Mikko on niin kuin tasorekoksartisti, ei. Et et kokenut silleen, että nyt et iso artisti siellä labelbossina on joku jarru muiden kehityksellä itse tai silleen, että... Pysykää sitten pojat nyt tossa noin, koska, niin otetaan tämä nyt itselle. Koska tästähän puhutaan ulkomaan, niin kuin jenkeissä varsinkin paljon, että kun on artisteja, kello on rosteri, Että kenenkään ei anneta kasvaa sen niin kuin... Ja mä oon kuullutkin silleen, että sun pitää lähteä tavallaan siitä levyyhtiöstä pois, ja sä haluat olla isompi kuin se itse levyyhtiö. Niin kuin Rockefellasta sanottiin, että kukaan ei voi olla isompi kuin Jay-Z. Jay-Z ja, nimenomaan. Ja niin kuin Drake on paljon kritisoitu Oviolla siitä, että vaikka Party Next Door tekee hyvän biisin, ja Drake on silleen, että hei, mun seuraava sinkku! Nimenomaan. Niin. Ei, siis me, tasolle ei ollut ikinä tota meininkiä. Mikkulu oli vaan aina semmoinen tyyppi siinä, joka jeesas meitä eteenpäin ja puhui meidän puolestaan, niin kuin taisteli meidän puolestaan siellä. Hyvä. Mikkulu on kyllä repannut kovaa. On se. Mä niin kuin näkisin ton silleen ulkopuolisena, että onko toi koko homma ollut vähän silleen, että Mikkulu on että pohjimainen ajatus. Varmasti niin kuin tietysti se, että on varmaan hienoa, että fuck, että mulla on levyyhtiö, niin, mikä on varmasti enemmän tai vähemmän siistiä, mutta niin kuin, mä uskon niin kuin Mikkulussa siihen, että sillä on varmasti ollut ajatus silleen, että nyt mä voin ottaa tollaisia, missä mä näen potentiaalia, ketä mä haluan auttaa ja niin kuin tehdä tollainen hautomo, mistä sitten mahdollisesti niin kuin, tämä niin kuin Mikkulun sainausrohkeus ja mitä se on niin kuin ottanut sinne, niin on mun mielestä ollut silleen aika freesiä, että siellä on vähän niin kuin yllättäviäkin juttuja ja artisteja niin kuin seassa. Mä olen ajatellut myös vähän niin ehkä Mikkulun niin kuin tasoja ja vaikka JVG:n PM:n kautta, koska molempia on paljon kritisoitu siitä, että ne on niin pop, ja tavallaan se hip-hop on jäänyt. Niin mä olen ajatellut, että niin JVG:lle PM:lle kuin Mikkulun tasoikin on ollut myös tapa niin kuin tavallaan tuoda sitä, niin kuin, mitä ne ei musiikissa tuosta niin kuin räppi-räppi-juttua silleen, että hei, että mulla on vieläkin niin kuin sormi tässä pulssilla, mikä on siistiä, ja sitten sainaan niitä artisteja. Että joo, et en mä tee itse niin räppimusaa, että mä oon mainstream, mutta mä sainasin tän. Että Mikkulu sainaa sut ja se sainaa Djangon ja
JVG niin kuin gettomasan vaikka. Niin, että se on tavallaan se, että ne myös saa semmoista niin kuin imagoa siitä myös. No, se on ihan ymmärrettävää. Tietenkin jokainen, joka avaa tavallaan levyyhtiö, niin kyllä se on semmoinen äijä, että he mä oon sainannut ton ja sä oot tullut mun kautta. Se on semmoinen, mikä loppujen lopuksi mä ihan ymmärrän. Ei, siis sehän on hieno tapa. Mm. Sehän on todella hieno tapa myös auttaa muita, mutta myös rakentaa omaa brändiä. Nimenomaan, just näin. Pitääkö mun vielä vastata tähän kysymykseen? Vasta. Niin, varsinkin niin kuin vanhalla rähinällä. Nyt on toi uusi kaikurähinätilanne on muuttanut tuommoisessa operatiivisessa levyyhtiötoiminnassa kaiken. Että homma on ihan eri lailla kuin ennen, mutta silloin mä oon 10 vuotta ollut rähinällä ja sitten se oli kuitenkin hyvin sellaista, niin kuin, että porukalla tehdään. Ei siellä ollut parhaimmillaankaan mitenkään ihan kauheasti jengiä töissä. Mm. Ja sitten siinä pienellä, jos ajattelee, että H, joka ei ole paljon julkaissut mitään aikoihin, kuuluu hallitukseen. Ela, selkeästi niin kuin suurin tähti. Mm. Spekti ja minä, uniikki. Ja sitten siinä yhdessä vaiheessa hetken aikaa ehti olla Nelli, Ike ja niin kuin muutama niin kuin siinä, niin tapellaan pienistä resursseista ja ei semmoista niin kuin A&R-toimintaa ja sellaista niin kuin osastoa juuri ei niin kuin ollut, niin pienessä piirissä päätettiin jutut ja mun matskuhan on pääosin tullut sillä, että me ollaan Lantsin kanssa tehty Lahdessa vähän niin kuin avaimet käteen meiningillä paketti ja ho on miksannut ja homma ulos, että mulla on ainakin ollut niin kuin tosi vapaat kädet luomiseen. Et muistan yhden biisin, en sano biisiä, mutta tuli sellaisena ulos, että mun alkuperäisessä ideassa oli yksi vähemmän mainstream-tunnettu räppäri, olisi ollut fiittaamassa siellä ja sitten palaverissa päätettiin, että levyyhtiö ei kokenut, että se tuo lisäarvoa biisille ja jätettiin tämä tyyppi pois, mutta se on tyyli ainoa ratkaisu, mikä on jotenkin ollut erilainen, mitä mä olisin halunnut. Ja yksi, mistä on monesti puhuttukin, niin Lämpöä hittisinkkuun uskominen oli siinä oli jotain vähän skismaa siinä labeliltä lähteneen Redraman kanssa ja Redrama oli mun sinkulla ja Lämpöä ei ehkä sitten saanut sitä backkäystä, mitä olisi toisenlaisessa tilanteessa voinut saada. Niin, se meni silti ihan hyvin. Se meni silti ihan hyvin, mutta en mä ole kokenut, että Kimmo on mitenkään niin kuin rohmunnut, että mun mielestä Ela on avannut mulle monta ovea ja pelkkää rakkautta niin kuin sinänsä, mutta kyllä jossain niin kuin vähän epäuskon hetkillä ja niin kuin, jos ei ole oikein biisit lähtenyt tai olisi toivonut, että olisi tullut jotain tukea tai jotain, niin kun sanoit, että onko koskaan hiipinyt, niin kyllä mä veikkaan, että mulla ja varmaan Spektilläkin ja jotain, että ei vitsi, että oltaisiko me voitu saada toi chanssi, ellei niin kuin yhä aktiiviset hallituksen jätkät olisi ottanut sitä chanssia itselleen, mutta en mä ainakaan niin kuin tässä pitkällä yhteisellä matkalla niin oot kokenut mitenkään ongelmaksi sitä. Ja puhun tämän vielä. Niin jos lukee Rähinän tarinan ja muuta, niin ilmiselvä homma on, että tehdään ystäväporukalla kotikutoisesti pienessä piirissä räppiä ja niin kuin hallituksen jäsenet ja päätöksiä tekevät tyypit on edelleen aktiivisia artisteja, niin ei se varmasti paras mahdollinen tilanne ole ollut tehdä levyyhtiö bisnestä. Et se on ollut tosi räppiä ja niin kuin näin, mutta varmasti niin kuin Rähinän olisi kannattanut, nyt kun aina niin kuin taaksepäin katsominen on tarkinta katsomista, mitä voi olla, niin olisi ollut helvetin hyvä, että siellä olisi niin kuin operatiivisessa toiminnassa ollut musiikin ulkopuolisia tyyppejä, mutta siihen ei välttämättä ollut niin kuin resursseja. Et on se varmasti jossain vaiheessa Rähinän matkaa hiekottanut, että on pitänyt kantaa sekä niin kuin label bossin viittaa ja olla edelleen niin kuin se artisti. Mutta musta Elastinen on tehnyt loistavan valinnan sitten viime aikoina, että fuck it, että mä olen Elastinen ja mä teen musaa. Ja levyyhtiötoiminta on joidenkin toisten harteilla. Mutta se movie olisi pitänyt tehdä. Eli, varmasti jälkeenpäin kun miettii, niin olisi kannattanut tehdä. Mä oon tossa ihan samaa mieltä. Eli, Miklu teki käytännössä saman, että se Flinda pyörittää tasoja. Ja toi olisi pitänyt tavalla tehdä jo heti ajoissa. Mm. Just näin. Mä oon samaa mieltä, kyllä. Mutta se käy ilmi, jos kirja vaikka lukee, niin nyt ei se tulee. Ja sitten mun mielestä, mä oon digannut mun mielestä aina rähinä meininki. Sitten on niinku se, mikä on, tiedätkö, mitä monilla räppäreillä
ei levyyhtiöltä, että ne, jotka perustaa, niin on se niinku perhe. Teillä on niinku perhe. Se on perhe oikeasti. Mm. Sanotaan näin, että vaikka Onnikin menisi huonosti, niin te olette oikeasti takana, että te katsotte, että sillä menee hyvin myös. Mm. Että te ole silleen heti, että okei, tuolla menee huonosti. Me vähän pakitetaan, annetaan vähän sellaisia. Vai ei, te olette, tai mitä mä oon saanut, tai mitä mä oon nähnyt, niin te olette kaikki kumminkin pysynyt pinnalla ihan hito hyvin, tiedätkö? Oikeasti ihan sika selkeästi. Teillä on oikeasti semmoinen hyvä tuki, mitä monen levyyhtiö pitäisi ottaa teiltä oikeasti niinku malleja, miten te teette se. Teillä on niinku kaikki te tiedätte hyvin. Teillä on hyvät elannot ja niin edespäin, että te tuette toisinne. Te jaette toisten juttuja heti, kun tulee jotain asioita. Teillä on oikeasti, mun mielestä se on niinku se, mikä on tärkeää teille. Niin kuin mä sanoin, rähinä ei ole vaan mun mielestä, mitä mä näen, se ei ole vaan levyyhtiö, vaan se on perhe, mihin. Kun sä meet sinne, niin sä oot perhe myös ja sun pitää jeesata, tiedät. Se on niinku, teillä on oikein semmoinen hyvä suhde, semmoinen hyvä rakkaus, mitä monilla levyyhtiöllä ei ole. Mä itse ajattelin tasoista vähän, menisin sanoa tasoja rähinä, mä näen sen, siinä myös semmoisen korrelaation, koska musta tuntuu ainakin, että niitä just vaikka tasoja artisteja, niin kuin rähinä artisteja, niin se vaikuttaa siltä, että jengi on oikeasti frendejä ja ne on oikeasti tekemisissä keskenään. Nimenomaan. Ja sitten esimerkiksi, niin kuin, kun mä oon ollut aina vaan, mä en ole ikinä ollut samanlaisen levyyhtiöllä, niin en mä ikinä ollut silleen kokenut yhdenkään mun label-kaverin kanssa, ellei me olla oikeasti frendejä. Et molemmat nyt vaan ollaan Universalilla, niin ollaan frendejä. Mutta tiedätkö, että ei se ole ikinä ollut semmoinen, niin että mä kokisin Warnerilla tai Universalilla tai nyt Sonylla, että kenenkään artistin semmoista niin kuin hengenheimolaisuutta sen takia, että me ollaan saman labelillä. Niin, mutta siinä, missä Tasoi ja Rähinä molemmat on näyttänyt ulospäin silleen, että okei, ne on porukka, ne on sama jengi. Ja sitten sekin, että kun joskus tulee mieleen, että lähtisikö mä Tasoista, että se kokonaan sainaisi, että se itse kokonaan johonkin toiselle levyyhtiölle, niin kyllä mä haluan silti, jos tämmöinen tapahtuu, silti, että mä ottaisin Tasoista joku tyyppistä, aina mun juttuihin messiin. Tiedätkö, kun ne on ollut alusta lähtien mukana, niin se tulisi oudot tiputtaa ne kaikki pois, vaan siellä toisi aina niinku joku messi. Sanotaan Miklu, kaikkea tuommoista. Niinku, en mä pystyisi ikinä sille kuvitella, että se olisi mun jutuissa mukana. Tiedätkö, vaan silleen, että mä haluan, että se on nimenomaan. Se on niinku semmoista, että se on ollut siinä alusta lähtien. Ja aina tärkeintä aina musiikissa tai missä sä meetkä urasi, että sä pidät ne, tiedätkö, ne jotka on ollut sunkaan aina lähellä. Silleen niinku aina messissä ja kuuntele sun biisejä ja on sun mukana asioissa. Tiedät, se on niinku, tässä maailmassa niinku harvoin löytyy tuommoisia juttuja, niistä aina pitää kiinni, kun sä löydät. Joo, ja lopuksi kuitenkin niinku, lafkat on lafkoja ja ystävät on ystäviä. Just näin. Että ei se niinku silleen... Ja välillä vaan lafkat koittaa vähän latistaa sitä, että sä teet friendin kanssa biisiä ja sitten sanoo, että tää ei tuo lisäarvoa sun biisi. Niin aivan, kyllä. Sanotaan vaikka mun... Niinku, kun mä hyppäsin Universaliin niin kuin remmiin ja niin aloin tekemään niin musiikkia, niin sieltä on tullut paljon niin kuin, loppujen lopuksi hito hyviä ystäviä, kenen kanssa mä oon tehnyt. Niin kuin sanotaan Peppi. Peppi mä tunsin jo gospel-ajoista. Mm. Peppi Puljujärvi mä tunsin jo niin gospel-ajoista. Sitten se on manageri, se on nyt mun manageri. Jarkko Engvist, se on mun AR. Sen mä tunsin, se oli se, joka auttoi meidät tekemään... Niin kuin, gospelin iso biisi nimeltä Missä on Mika Gabriel Bad Boy. Sehän on kuultu, se oli Spotifys yli miltsi. Niin, ja sit tuntui hassulta yhtäkkiä, se on siellä duunis, kun mä just menen sinne levyyhtiölle, niin se on mun tyyppisä. Siis mulla on oikeesti... Onks Jarkko sun aatar? Joo, mulla on oikeesti ihan sika ihme. Ja se on semmonen, mistä mä aina ihmetän, mitä hemmetti. Miten tiedätkö, kun mä en oo tiputtanut musiikki, miten mä oon pysynyt niinku silti pinnalle, et jengi kiinnostaa mun juttui. Mutta se on vaan sen takia, koska sulla on hyvä tiimi takana. Ja ne tietää, kuka pastori Pike ja mihin meidän pitää tähtää. Se on muuten tärkeä. Mitä meidän pitää tuoda esille. Ja mä oon pikkuhiljaa itsekin alkanut, niin kuin sanotaan näin, mä oon aina tämmönen äijä, että mä haluan olla semmoinen G-gangster. Tiputtaa aina jotain gangster, tiedätkö, tähän rähinä juttuun. Mutta sit ne on semmosia tyyppejä, ne on silleen, hei Pike, ei toi ole ainoastaan Pike. Ei Pike ole tommonen tyyppi. Se Pike, ketä mä tunnen, se on semmoinen hemmetti tuntelinen äijä. Ja semmoinen, tiedätkö, että rakastaa tyyppejä, haluaa antaa positiivista niin kuin ihmiselle, haluaa auttaa. Se on Pike. Tiedätkö, niin kuin, semmoista Pike pitää tuoda pikkuhiljaa esiin. Ja mä oon alkanut huomaa myös mun somessa, niin kuin se on alkanut, miten mulle tulee niin kuin viestejä, että hei, sun positiivisuus auttaa ja niin edespäin ja bla bla bla. Sittenkin mun tiimi oli oikeassa, mitä mä en itse huomannut niin helposti, tiedätkö.
Ja siitä mä odotan innossa, kun mä saan tiputtaa mun uusia biisejä. Nyt pikkuhiljaa, nyt kun sinkut ollaan päätetty ja niin edespäin, että minkälaista se tulee olemaan. Ja mä saan vihdoin viime pikkuhiljaa alkoi olla se minä ihan aidosti. No toi on tosi tärkeää, että kyllä mä niinku uskon siihen, että keikkamyyjän pitäisi oikeasti tuntea se. Yes. Tietää, olla niinku, tietää missä sen julkaisuhommat menee, milloin just tulee näin. Ja keikkamyyjän pitäisi tietää. Ja tietää, ketä se myy, ja samaten niin kuin label-puolella. Nimenomaan. Niin Aatarantti pitää tietää, kuka sulla on siellä. Tuo on tosi onnellinen tilanne, jos sulla on labelillä ihmisiä, jotka niin kuin oikeasti tuntee sun. Se on muuten, siinä voi mennä vuosia, että ruvetaan nyt tuosta Pekka Penttisestä tulee sun Aatar, ja sitten te rupeatte tutustumaan. Mutta se tie voi kestää kauankin. Tuo on tosi hienoa, jos sun niin Jarkko ja Peppi on jo ennestään, niin tietää sut ennen artistiutta. Just näin, ja se on niin kuin silleen, ja ne tietää muu rajun elämä, niin kuin miten se on mennyt. Ja nyt ne haluaa loppujen lopuksi niin kuin tuoda semmoista, vähän semmoista tarinanäkökulmaa siihen. Nyt aletaan niin kuin puhua asiasta. Ja sitten myös ikä myöten, että mä oon pikkuhiljaa niin kuin kasvanut niin kuin oikeasti mieheksi. Ja miehen pitää alkaa pikkuhiljaa jo kertoa asioita, tiedätkö? Mahtavaa. Tämä tulee isosti tässä jaksossa kyllä ilmi. Toivottavasti pääset päästelemään oikein kunnolla. Minkä sä koet, että no me ei ole tässä nyt mitenkään biisikohtaisesti menty sun julkaisuhistoriaa. Monesta kappaleista ollaan puhuttu tässä. Vähän ohi mennä. Meillä oli jaksorakenne ja sit sä sotkit sen, mutta tää on tosi hyvä, koska kaikki meidän aiheet on tullut tässä kuitenkin. Eri järjestyksessä kuin suunniteltiin, niin, tuli kuitenkin. Niin, joo. Siis tämmöinen mä yleensä on, että mut kysytään joku tietty kysymys, yhtäkkiä mä vastaan niihin kaikki, mitä te olette niin kuin kysymässä. Minä ymmärrän sinua, veli. Mut mä halusin vielä kysyä silleen ihan tuosta lonkalta, kun katsoo tätä sun sinkkulistaa, niin minkä sä koet, että on sellainen, että jos Pastori Pike on katsojalle ja kuulijalle aivan uusi artisti, ja sun pitäisi nimetä yksi biisi, mikä kiteyttää sun tekemisen kaikista parhaiten. Tästä biisistä sä nyt saat parhaiten kiinni, mikä Pastori Pike on. Saaks olla kaksi biisiä? Okei. Ensimmäinen on ensinnäkin Aito G. Toinen on Itketään ja nauretaan. Siinä on both siinä tulee molemmat ikän puolelta. Onko se niinku ääripäät vähän? Se on ääripäät, just tää semmonen hajamielinen, tiedätkö, aalto. Siinä niinku on Pike. Niissä kahdessa Pike. Kyllä. Hyvin vastattu. Mä kysyn vielä toisen lonkalta kysymyksen. Koska sulla on, tässä kun katson lunttilistalta sun noita julkaisuja, niin sä oot tehnyt paljon jengin kanssa ja erilaisia. Niin kun, että sulla on Fiitillä, siellä on Ville Galle ja luonnollisesti Mikluus ja Taito G-Sun on just Ongrasiakset ja Kingfishet. Sitten Stig Dog Inessa ja Petja Parkkonen, Itketään ja nauretaan. Niin, jos saisit tehdä kenen tahansa suomalaisen artistin kanssa musaa, niin kenen kanssa tekisit? Tyhmä kysymys. Sori, kun mä sanoin näin. Mitä sä kelaat? Tsekkonen! On yksi päivä. Mä oon silleen, on tiedotustilaisuus. Tsekkonen sanoi tiedotustilaisuus. Sitten mä oon silleen näin. Ei kai tää lopettaa. Ei perhana, älä vaan sano, että sä lopetat yhtäkkiä. Sä sanoi, joo, mä lopetan räppäämisen. Sitten mä oon silleen, sä et ois tehnyt vielä munkaan musiikki, sit sä haluut lopettaa. Tsekkonen, ehdottomasti on se Tsekkonen. Se onkin semmonen äijä. Oh my god. Siis jos se tekisi joku comeback, jengi on silti, vitsi mä rakastan tätä äijää. Tää on meidän podcast-historian lempimomentti just nyt. Mulla on väärät kaiuttimet ja nyt mulla on nyt myös tyhmin kysymys. Toi oli niin mahtava reaktio. Toi oli upea. Kiitos. Ehdottomasti se olisi Tsekkonen. Se olisi Cheek. No se tuli harvinaisen selväksi. Mahtavaa. Toivottavasti Tiihonen kattoo jakson. Eli varmasti mukava kuunnella. Eli Tiihonen, jos teet comebackin, niin That dude right there. Tiedät, kenen kanssa tehdä musiikkia sitten. Kyllä. Mut Pike, yes. Eilen mä Kiesissä blästäsin sun tuotantoa läpi. Ja Papi Pike -biisi. Niin mulla tuli siinä semmoinen, että ei saakeli, että sen pitäisi olla jossain Fifan tiedäksä niissä. Muksut pistää Suomessa Fifan koneeseen, niin siellä pitäisi olla. Siinä on sellaista Lanne keinuu silleen, että sen pitäisi olla jotenkin futiskisojen
soundtrackilla tai tunnari. Siinä on sellainen jotenkin jalkapallon ilo tulee siitä biisistä mun mielestä läpi ja sä oot kova futismies. Ja mä oon ihaillut tosi paljon sitä, että sulla on äärimmäisen lahjakas pieni poika kotona ja sä valmennat myös häntä ja hänen joukkuetta. Kyllä. Tästä mä haluaisin kuulla lisää. Coachi Pike, Daddy Pike, Futis Pike, kyllä, anna palaa. No papi Pike lähti joskus, oliko se, mä muistan silloin kun mä olin eka kertaa Blockfesteillä. Niin, Miklunkaan niin siellä lavalla, niin sit brändi rupes huutaa Papi Pike, Papi Pike, sit koko yleisö rupes huutaa. Wow! Sitten ei mitään, sitten mun poika alkoi harrastaa futista, se mä olin sillä alussa, mä katsoin sen pelityyn, onks tää mukaan mun poika, joka pelaa tuolla? Ei tästä tuu futari, ei mä tiedä. Yhtäkkiä meni varmaan 2-3 kuukautta, mä katson mittaa, hemmetti tuo tapahtuu. Sitten mä sanon, tuolla on mun asenne. Koska mun ja mun pojan suhde se on oikeasti, se on niin semmoinen. Se on myös semmoinen, mitä mä en ole vielä tuonut kunnolla esille, että mistä se oikeasti lähti. Silloin kun se syntyi, ei meidän suhde ollut ihan näin. Mua pelotti aika paljon se poika. Mutta sitten tämä futis oli yksi semmoinen ison pelastus, mikä toi mun ja mun pojan niin kuin lähelle. Ja siitä, miten mä näin, kuin intohimoinen se on. Ja kuin taistelunhalunen se on. Ja se ei ole semmoinen, että se haluaa häviä, vaan se haluaa voittaa, tiedät, että se päästä pitkälle. Siinä mun tuli mieleen minä. Mä olin tommonen. Mutta mua ei kannustettu sillä tavalla. Siinä mä olin silleen, musta tulee tää. Mä oon isä ja toi mun poika, mun on pakko ottaa vastuu tosta. Se on mun tehtävä. Mä kannustan tuon ihan millä tavalla, miten mä pystyn. Sitten mä ryhdyin just sen takia coachiksi, koska se olisi, että mä oppisin myös paljon, että miten mä voisin myös jeesata sitä. Ja en mä tee tätä coachiuttua mun takia. En mä tee tätä aika paljon sen mun pojan takia. Että mä pystyn olla niin kuin perillä sen asioista, mitä se tekee ja mitä väärin se tekee ja miten mä pystyn kannustamaan ja miten mä pystyn viedä se siihen tielle. Koska mä en halua silleen, että jos sulla on taito johonkin juttuun, vie se maaliin asti. Älä ole silleen heti, että sulla on taitoa tuohon, mutta sä et jaksaa. Sun pitää taistella. Tai teille jokaiselle, jos te olette jossain hyvä juttu, taistelkaa sen puolesta, vaikka tuota heti hedelmää. Taistelkaa, ei olla sille heti, joo mä oon tässä hyvä, no mä pidän sen vaan tossa noin sivussa, mä vaan harrastan. Ei vaan panostaa siihen yhteen juttuun. Ja sitten siinä sivussa sä teet, tiedät sä muita juttuja. Sama juttu mä teen mun pojankaan. Mä treenataan sitä, mä menen joka kerta senkaan treeneen, me mennään niinku melkein kentälle melkein joka kerta. Sitten mä oon siellä niinku, mä kannustan, mä sanon sille myös suoraan, mitä sä teet väärin, mitä ei, mistä mä tykkään. Se kun se kuulee faijalta omat palautteet suoraan tälle selkeästi, se voi ehkä satuttaa sitä. Mutta sitten kun se menee tulevaisuuteen, se menee eteenpäin futiksessa, sieltä tulee joku paska tyyppi, sanoo sille joku päivä paskasti. Se on sille, ei tuossa satuta mua. Mun faijat on ollut mua samanlainen. Se on ollut täysin rehellinen alusta lähtien. Ja se on myös kannustanut. Ja tähän asti mä oon päässyt. Jos mun faija ei pysty satuttamaan mua noin sanoen, miten sä pystyt, mä menen eteenpäin futisjutus. Tämä on se, mikä pitää on rehellinen alusta lähtien suomalle lapselle. Ja mut myös, samalla kun sanat palautteet sille, kato myös, että se pääsee niistä yli, että myös sanat myös rakkautta sitä samaan aikaan hitosti, ja se on hito tärkeä. Niin, että se ei mene, ettei se mene lannistamisen puolelle. Joo, vaan se on myös silleen, että ensin sä pistät sen vähän sen alaspäin, kusia vähän alaspäin, ja sit sä nostat se taas. Mut sit kun sä nostat kehumalla ja rakkauden, ja se tuntuu hyvältä, tiedätkö? Ja sit kun tulee tommonen juttu vastaan, jos joku kusipäätty äijä tulee, koska noin kusipääjiä tulee paljon ja mä tuolla koko elämää sen kanssa futiksen lähellä, mä tiedän sen, jossain vaiheessa mä joudun siirtyä pois ja muut ottaa se vastaan. Mut sitä ennen kuin mä siirryn pois, niin mä katsoin, että se on valmis just silleen, että faija on jo ollut siinä messissä. Se on aina ollut alusta lähtien, että isät tai äidit on ollut ne, jotka on koutsannut lasta ja vienyt sen semmoisen henkisellä tasolla, että se pystyy olla vahva. Ne uskoo itseänsä, lapsuudestaan se lähtee. Just näin. Ja sitten siitä lähti sitten, sit kun mä aina huutelin kentän silloin, kun mä en ollut vielä coach. Niin, mä aina huutelin, huusin siellä, mene, taistele, älä luovuta, yksi vastaa yksi, haasta. Sitten me mentiin Allunkaan, sitten Bininkaan. Sitten kun Binikin on semmoinen futishullu, ja Bini on mun musassa niin kuin alusta lähtien, niin semmoinen, niin kuin, joka jeesaa mua kirjoittamisessa, se jeesaa just silleen, että hei, miten taas sikasiisti juttu.
niin se oli myös silleen, että 1v1 haaste, tehdään tästä, vitsi, siitä lähti. Eli mun pojan takia lähti tuo Papi Pike. Se oli mun yksi, se biisi on semmoinen sille, sit kun siitä tulee futistara, seiska mun seläs, mä en panikoi. Se on sen numeroluku, mikä pitää olla. Sit kun se, siitä tulee stara, se tulee nostaa se biisi näin. Ja se tulee, mun faija teki tää biisi mulle. Ja sit plus, mä oon myös semmoinen lojaali tyyppi, jos mä menen johonkin joukkueeseen, mä haluan auttaa se joukkue todella paljon eteenpäin. Ja viedä, tuoda uusia pelaajia sinne, tuoda uuden kulttuurinäkökulma sinne Gnistan. Ja mä laitoin se biisi nimen sinne just sinne Gnistan, että se on myös niitä semmoinen, tiedät sä, hype-biisi, semmoinen niinku futis kotiottelubiisi ja niin edespäin. Ja se tuntui ihanat, kun se soi, kun mä tuun sinne paa pipikee. 1v1 haasto, sä oot silleen näin. Kylmät väreet. Joo, tulee kylmät väreet. Sä oot siellä yleisö silleen näin. Älkää please katso, kun onko tää biisi soi biisistä. Sitten siellä tulee Gnistanin joukku, että kaikki, tiedät sä, semmoista junnia, joku laulaa sitä biisi omanaan, tiedät sä, sä oot silleen, uff, mä tykkään tästä joukkosta. Ja se on isommoinen joukko myös, joka on antanut mulle chanssit, vaikka mulla ei ollut mitään koulutusta eikä mitään. Ne on silleen, hei Pike, haluatko tulla jeesa, tai haluatko ottaa oman joukkoon, haluatko ottaa tänne, on antanut mulle niin paljon mahdollisuuksia olla vapaasti siellä. Sitten mä oon silleen, vitsi, tää on siisti oikeasti. Et ne on vienut, tiedätkö, se on niinku futis oikein, se on niinku kulttuuri, mikä myös yhdistää ihmistä. Ja siihen myös hyvä lisätä vielä musiikki, niin siitä tulee niin upea juttu. Siis rehellisesti, oh my god. Siis, mä loppujen lopuksi on iloinen, että vaikka mä olin itse myös semmoinen junnuna, mä pelasin futis, mutta mä olin enemmän semmoinen hölösuus siellä vaihtopenkin lämmittäjä. Ja mä oon yllättynyt, miten mun poika on nois hyvä pelaaja, noin isänä sanoi näin, noin hyvä pelaaja jo noin nuoreksi. Se ei ole vielä päässyt kunnon koulutukseen, mutta sillä on ollut hyviä. Minkä ikäinen sinun poika on? Se on nyt 8. Silloin kun se oli 7, se teki 29 maalia Hesa Cupissa ja oli vain 6 peliä. Mieti. Siinä on ylpeä isä. Joo, ei toi Pike ole ihan nyt vaan, että no isä nyt tässä kehuu. Mä oon nähnyt niitä sun pojan highlight-pätkiä, niin siis, en mä tiedä, kellä 8-vuotiaalla on tuollainen potkutekniikka. Se tekee ja, ihan niin kuin, ihme juttu, mitä niin kuin mä oon. Siis se on oikeasti hitotaitava. Käykää tsekkaa. Mä en turha kehu ihmisiä ja mä en turha jeesaakaan niin kuin tyyppejä, jos ellei mä näen niissä jotain, tiedätkö. Mä jeesan, jos sä oot oikeasti hyvä, sä oot taitava jossain, mä jeesan niin paljon kuin mä pystyn. Mulla on paljon junnu räppärit, mitä mä oon niin paljon auttanut, että mä oon antanut niille vaan studion. Mun niin kuin ei ole ikinä ollut silleen, että mä tuun sainaan toi tyyppi ja mä vien se eteen. Mä sainaan, sit se tulee mulle. Ei, mun ajatus on vaan siinä myös musta se, että jos sä taitava räppäri, mä annan sulle studio, tossa on biisei, kirjoita niin paljon kuin sä haluat, me äänittää niin paljon kuin sä haluat. Sitten kun se on valmis kama, me mennään johonkin levyyhtiölle tai sä lähetät jollekin itse levyyhtiölle, se nappaa sut, sä meet eteenpäin. Mutta älä ikinä unohda, mitä mun faijakin osa ne, jotka on auttanut sua. Sanotaan näin, mun faija auttanut mut tänne maahan, tänne Suomeen, niin mä en saa ikinä unohtaa, kuka mun auttaa. Sun pitää aina antaa respekti, ketä sua jeesannut, tiedät. Sen takia mä ikinä voin sivuttaa Miklu. Se on yksi numero yksi, mitä pitää tehdä. Aina respekti ne, jotka on auttanut sua, tiedät. Ja mun poika, ja mä tiedän sen, kun se kasvaa, se tulee olemaan sille, se joka oli oikeasti mun tukena oli tämä valkku, tämä valkku, tämä valkku, tämä valkku. Mut mun isä oli kaikista eniten siinä. Ja sit yleensä kun sanotaan näin, että faija ei saisi koutsaa poikaa, se on fucking bullshit. Poika nimenomaan tarvii vanhempia apua. Poika nimenomaan tarvii vanhen kannustamista. Ja sit jos sä saat koutsaa, niin miksei, miksi paha on? Sit jossain vaiheessa sut kumminkin sivutetaan. Jossain vaiheessa faija koutsi, sun menee raja, jossain vaiheessa se menee sillä tavalla, että sä et voi enää koutsaa. Sit se on siinä. Mut mä tiedän. Sen takia mä nautin näistä sen niin paljon tästä ajasta, koska mä tiedän, jossain vaiheessa mä joudun mennä sivuun. Jossain vaiheessa mä olin sille, yhdessä vaiheessa mä olin myös silleen, hei mä keskityn enemmän musiikki kuin tähän mun pojan harrastukseen. Mä olin silleen, hei mä oon paska isä, mikä on numero yksi elämässä, sun pitää oikeasti pitää omista huolta. Mä olin silleen, okei, okay, no niin mä panostan tähän, poika urheilu, mä jätän mun musiikki vähässä. Mä panostin, katso mitä mä tein hedelmää. Mä sain hedelmää sieltä, mä sain nostettu se poja ylös, koska mä otin niin paljon aikaa ja mä laitoin mun musiikki. Nyt mä teen niin, että nyt kun se poika oikeasti on alkanut päästä eteenpäin, nyt mä vaan pikkuhiljaa nyt irtautuu. Ja nyt panostaa taas tähän musiikkiin niin paljon kuin mä lähtee, tiedätkö. Tuli paljon ideoita sieltä, mä oon saanut paljon sieltä ulos, niin kuin paljon asioita sieltä, niin kuin, nyt mä voin helposti rauhassa, tiedätkö.
tehdä asioita. Ja se kuulostaa hyvältä vastapainolta musiikille ja musamaailmalle. Se on ihan sika hyvä, tiedätkö? Yleensä moni sanoo tälle, että hei, ei, pitäisi vaan keskittyä yhtä asiaa, musiikki. Sä oot sillä, no, ei missään. Ei, kaikessa tarvitaan vastapainoa. Just näin. Se, että ei se tulisi mitään, jos saisit kiinni vaan yhdessä asiassa. Nimenomaan, sit kun sä oot silleen, että tälle ei vittu, mun biisi ei lähtenyt yhtään käyntiin. Sanotaan mitä pikemmin. Kyllä mä odotin, että se olisi lähtenyt paremmin, mutta se ei lähtenyt niin hyvin, mutta nyt kun mä menen kentällä, mä oon silleen, mut tää poika lähti silti hyvin. Sä oot silleen, shit, tää lähti silti hyvin. Se on semmoista, tiiätsä. Ja tollaiset asiat on aitoja. Monet artistit vähän niiden minäkuva ja itsetunto jonkin verran korreloisen artistiuden kanssa. Mm-hmm. Se on ihan tutkittu asia, että ihmiset, jotka on artisteja, niin ensisijaisesti määrittää itsensä sen artistiuden kautta. Mm-hmm. Ja jos se on ainut, mitä sulla on, ja kun se ei ole ikuista, ja mikään haippi ja suosio ei ole ikuista, niin sehän on ihan järkyttävän terveellistä ja tervettä, että sulla on joku, mihin sä voit ankkuroida itsessä nimenomaan sen musiikin ulkopuolella. Just näin. Ja että sä saat ajatukset pois siitä. Just näin. Mites sitten, kun sun pikkukundi kasvaa tästä isän ulottumattomiin ja sä joudut luovuttamaan hänen taitonsa jollekin seuraavalle valmentajalle ja haluatko silti jatkaa coachina? Oletko käynyt mitään, alkanut ottaa mitään tutkintoa, siis joo, niin kyllä, haluaisitko valmentaa vielä jatkossakin? Siis sanotaan näin, että mä veikkaan, että mä menen kyllä kokonaan ihan sivuun. No. Se oli vaan semmoinen momentumi. Se oli semmoinen, missä mä uskoin, että mä sain jotain irti sieltä ja jossain vaiheessa sun pitää päästä sen asiasta irti. Ja mä näin ittenä semmoisena coachina, semmoinen hype-coach, tiedät, semmoinen, joka auttaa ja hypettää sut ylöspäin, tulee sinne kentälle, huutaa ihan täysin. Mä meinaan saada varoituksen siitä sen takia, että mä oon niin hullu siellä kentää laidella, mä huudan kuin hullu, tiedät, mutta sun pitää kannustaa, mitä hemmettiin. Niin, mä en näe oikeasti itteni enää silleen niin kuin, silloin kun mun poika siirtyy eteenpäin ja joku toinen coach ottaa, niin mä lähden pois kokonaan tästä futisjutusta. Okay. Mä nyt nautin tässä jutusta, sen takia me jätin Papi Pike -historia jossain vaiheessa nostetaan ylöspäin. Mä sanon sulle, jossain vaiheessa tuo biisi elää kauan, mutta se elää kauan, annoitko sä kuulet se biisi, kyllä sun tulee semmoinen, vittu, mä haluun vetää niin hyvin tuo biisi, tiedätkö, mä haluun niin paljon polkea, mä haluun niin paljon treenaa, niin edespäin. Sanat sitä tuntumaan niille sitten. Jossain vaiheessa mä sanon, se päivä tulee. Se päivä tulee vielä, ei mitään. Mutta kyllä mä siirryn kohta sivuun siitä futiksesta. Ja mulla onhan nyt on oma ikäluokka. Ja mä tiedän jossain vaiheessa, että mä joudun niinku, jossain vaiheessa. Mä rakastan niitä nuoria poikia ja niin edespäin. Mä rakastan muutenkin, tiedätkö, jeesat, että sä näet, että sä tuot jollekin pojille jotain siistiä tunnetta. En mä ole mikään maailman paras coach. Mä oon vaan siinä hyvä, että mä pystyn kannustamaan ihmisiä eteenpäin. Ja mä eläydyn aika paljon siinä, mitä mä teen. Vaikea kuvitella. en näe tätä. Et varmaan eläydy yhtään, joo. Noihan on monille niin kuin tärkeitä hahmoja, että itsekin jos mietin omaa nuoruutta, joo, niin vaikka mun koripallovalmentaja tai nyrkkeilyvalmentaja, niin ne on ollut todella tärkeitä hahmoja myös. No, ne on myös kasvattajia. Kyllä. Ja niiltä oppii paljon. Niin oppii, ja kaikille ei ole himas sitä faijaa, joka kannustaa tai uskoo. Joillekin se on se valmentaja. Nimenomaan. Keltä saa sitten sen niin kuin, teet sä luottamuksen itseensä, että mä oon hyvä jossain. Just näin, ja sit kun mulla on tullut paljon viestejä futispiirrasta, hei, Pike coachaa mun. Ja mä sanoin, god damn it, come on, hei, kuuntele, mä en oo mikään semmonen coach, että sä haluut mun coachaamaan sua. Come on, sun pitää etsiä joku hyvä coach. Mä voin antaa sulle yhteistiedot tähän näin, soita tälle coachille, tää on hyvä coach. Soita sille, mun poika on kehittynyt siellä sen kautta myös. Ota tos koodi ja laita sille niin kuin viesti. Ja mene sinne, niin tiedät sä. Mä voin soittaa vaikka perässä, että sä tulit mun kautta, että se ottaa sut ja kokeilulle edes, tiedät sä. Tämmönen tyyppi mä haluun olla myös, tiedät sä, isona. Että mun kautta sä voit soittaa ja pyytää apua, ja mä laitan eteenpäin viesti. Sanotaan yksi vaasalainen räppärikin, joka laittoi mulle IG:n viestiä ja niin edespäin, bla bla bla. Sitten mä olin silleen, hei, okei, no, pitää antaa chanssi. Mä soitin Dakolle, mä sanoin Dakolle, hei, otetaan räppäri. Koita demottaa. Sitten ne meni niitä demottia, ja sitten mä sanoin sille räppärillä suoraan, että hei, sä et ole vielä valmis, ota easy, treena rauhassa, sä oot vielä nuori, komea, pitkä, treena rauhassa ja niin edespäin. Sitten jossain vaiheessa se lähtee sun juttu.
Sitten kun sä tunnet sen, mutta hyvä, että sä tulit näin ja treenaa ja ollaan niin kuin yhteydessä koko ajan. Nice. Tällaisia pitäisi olla mun mielestä. Sitten kun valmentaminen loppuu, niin tuleeko susta sit se huutava faija kentän laidalla? Ei, musta tulee semmonen faija, mä poltan sikaria näin, mä oon siellä näin. Tää on mun miltsi tää poika. Mä otan vaan rennosti mun ystävien kanssa, me katsotaan mitä me ollaan saavutettu. Me ollaan sille, oh shit, tai gangsta tai junna. Ollaan vaan, otetaan easy, sivusta. Tiedätkö, mitä? Ferrari tuo pihalla, sä oot siellä vaan, ei mitään, tiedätkö, ei. Kyllä musta tulee semmonen, mä tuun aina olla kannustava, katso aina vakavasti siellä, mutta mä tuun myös nauttia siitä. Mahtavaa. Ja toinen yksi sun iso intohimo selkeästi on vaatteet ja muoti. Jengi tietää sun hullu tyyli movementin tuolla, räiskyvät designit ja paljon haippia sait hullu tyyli homman ympärille. Joo, asiaan vihkiytymättömille. Kerros vähän mistä tässä mistä on lähti? Siis sehän lähti siitä, mun mielestä oli se seksikäs suklaa oli kerran sille mulle jossa on Meltsiä metroasema sillä huutanut, oh, vitsi pikki, sulla on aina hyvä tyyli, mitä hemmetti, vitsi, ah, sulla on hullu tyyli. Mä oon siellä, okei, mä vähän teen näin. Sitten me tehtiin suklan kanssa silleen, että okei, otetaan semmonen pikku hashtagi siihen. Että mä teen se hullu tyyli ja katsotaan kuinka se lähti ringi, rupes käyttää se hashtagi hullu tyyli kuin pastori pike. Sitten se lähti hullu tyyli kuin pastori pike, jengi rupes ta. Sitten mä olin silleen, okei, hei, mä suunnittelen tää paita. Mä lähetän yhdelle Jouni Jones Lehtoselle, joka on muuten semmonen niin ykkösgraafikko äijä. Mä lähetin silleen, sen mä sanoin sille tää idea, että voit sä yhdistää tän kuva tähän ja se logo siihen ja niin edespäin. Sitten se on siellä, okei, mä koitan. Sitten se poimi omista kuvista, mistä se oli ottanut musta joskus still-kuvia, laittoi ne siihen niin ja bla bla bla. Ja yhtäkkiä sit paidas tuli maaginen. Se on hullu tyyli original. Aina kun mä laitan sen myyntiin, miettikää, se aina loppuu. Aina loppuu. Se on semmonen, se on ikuinen. Se mistä mä oon tajunnut, minkälainen mä oon. Mä oon visionääri kautta Nero. Mä oon niitä äijä, tiedätkö, joka tekee vaan historiaa, kun tekee jotain. Ei tee mitään turhia juttuja, tiedätkö? Äijät. Sen takia, kun jengi sanoo tälle, aah, pinkä, joo, sun biisit ei mene, mut broidi. Mä oon tehnyt niin monta historiat, ette tajukaan. Ja myöhemmin te tuutte tajuta, äijä hullu oikeesti. Eli sä voit myös sanoa, että sä oot eka räppäri, joka tunnettiin eka merkuista ja sit vasta musiikista. Oh, siis sano, tavallaan se lähti melkein siitä. No joo. Se oli provosoiva kommentti. Ei, mutta, älä yritä, mutta se on melkein totta, mistä jengi myös lähti tykkäämään musta. Että se, että mulla oli hienoja paitoja. Ja jengi on se, että tää on hieno äijä, okei, tää on hieno paita. Sitten siellä on myös tuommoinen musiikki tuolla, mikä taas yhdistää. Ja se on mun vahvuus, tiedätkö? Että mä teen myös vaatteita ja mä teen myös, tiedätkö, musiikki, ja se on se, mikä yhdistää. Ei mulla mikään hyvä suomen kielen taito, en mä mikään suomen taitavin räppäri, enkä mä halua, enkä mua kiinnostaa olla taitavin räppäri, mutta mua kiinnostaa olla iso artisti, todella iso artisti. Se on se, mitä mua kiinnostaa paljon, tehdä semmoista musiikki, mikä koskettaa, se on se, mitä mä haluan. Ja sitten se vaatetyyli, mikä on siinä, niin se on myös, joka tuo siihen plussa ja aitoutta. Jotkut on tekeneen, mä en tykkää pike musiikista, mutta mä tykkään se T-paidasta. Sen takia mä tuon, ja sitten mä saan ne musiikki kautta mulle. Ja se sehän oli hyvä, koska mä löysin sun musiikin sillä, että eka puhuttiin niistä vaatteista. No niin. Ja sit mä tiesinkin, että okei, niin kun, mä en osannut silloin yhdistää siihen pastorin, niin sit mä olin kuullut. Mutta sit kun tuli toi hullu tyyli juttu lähti. Nimenomaan. Ja sit mä olin sieltä, että okei, että oli jäbällä niin se kuva T-paidassa. Mä olin, että okei, mikäs mies tää on? Sit tulee musaamaan, että okei. Nimenomaan. No, se menee silleen, ja mä oon niinku... Silleen sanotaan näin, että nytkin huulutyyli, niin kun mä teen siinä, se on jäähyllä aina. Sitten jossain vaiheessa tulee taas aina esille, sitten jossain vaiheessa se on jäähyllä. Se on mun semmoinen harrastus, mistä mä dikkaan paljon. Et se ei ole mun semmoinen, että mä teen sitä päivittäin, tiedät. Sä haluat pitää sen sellaisena, että sitten tulee rajattu droppi ja nimenomaan. Sä et voi enää saada sitä. Just näin, no, kyllä. No, et sä et halukaan, että se on City Marketin... Ei, siis olihan se stokka hyllyllä. Stokkalahan se jatkuvasti sille mä ymmärrän, just tolla tavalla. Ja stokka on vähän eri asia kuin vaikka Prisma. Niin, nimenomaan. Mutta silleen, että jos se menisi Prisma hyllyille, niin se on sillä tavalla, että siellä on vain se tietty erä. Tietty erä tota tyyliä, ja sitten se loppuukin kanssa. Että
kellä mulle ei ole, ja mä en pistä sitä myyntiä enää. Mm. Se on se, mitä mä haluan. Ja sitten aina kun mä sanon jengillä, kun te ostatte multa jotain paitoa, kattokaa myös, että pidätte se hyvänä, tiedätkö? Eikä sillä tavalla, että kulutatte loppuun, koska voi olla, että sitä ei tule ikinä, tiedätkö? Kyllä. Se on vähän ikävä kuvio Suomessa silleen, että kun haluaisi pitää jonkun vaateasian tosi eksklusiivisena, mm-hmm. mutta sitten tämä on niin pieni business kuitenkin, että sitten jos haluaisit tehdä siitä ammatin tai musta tulee vaatesuunnittelija, mulla on tämä mun oma merkki, niin sä voit kasvaa vaan tohon asti, ellei tota sitä askelta, että sitten on isot mallistot just Prisman niin. hyllyllä. Se on ainoa tapa tehdä sitä niinku, taloudellisesti niin. kannattavaa. Mutta Suomessahan se on ihan sama, mistä me puhutaan niche-jutusta, että kun yleisö on, jos se on vaan kotimaassa, yleisö on pieni, niin joko se on sitten tosi valtavirtaa ja massaa, tai sitten se on tosi siisti pienen piirin juttu, mutta se ei tuota. Just niin. näin se on. Tämä on Suomi. Näin se on. Mutta joo, mahtavaa. Ja mun mielestä noi lyö kättä tosi hyvin. Kaikki toi urheilu, vaatetus, sun energia noilla biiseillä. Ja kiitos. Paketti on kasassa. No, sä oot ihan mahtava tyyppi, Pike. Kiitos. Kiva kuulla. Tästä tarttuu paljon iloa itseenkin tästä vierailusta. Joo, kun sanottiin, että haluat olla iso artisti, niin nehän on ennen kaikki isot artistit, hän on persoonia. Nimenomaan. Ja, just näin. Sitä me kaivataan tähän maahan. Mutta se on just sitä, mitä mä en itse näe sitä. Että et sä oot persoona vai? Ei silleen, niin kuin, että aina isot artistit on ne, niin kuin, tiedät sä. Tai semmoista, jolla on persoona, niillä on vaikeampi ura rakentaa. Se on fakta. Ja mut loppujen lopuksi rikkoo se portin ja jossain vaiheessa se on siinä. Mutta ne on ne, ketkä jää mieleen loppupeleissä. Mm. Niin onkin. Sanotaan näin, että jos et sä ärsytä ketään, niin jos et sä herätä vahvoja tunteita, niin eihän se olisi tule ikonista ikinä. Nimenomaan. Ja sitten se, mitä mä oon oppinut ainakin, miten niinku toi Tsekkonen, vaikka Tsiikki teki tuon musiikin, ei jengi digannut siitä paljon. Se teki, sitten jossain vaiheessa boom. Sitten kun se teki se toi sen oma persoonan kokauksen elämän aikana, tiedät sä, elämän aikana koko esille. Sitten jossain vaiheessa Suomi on sille, mitä hitto, tää on hito aito äijä, miksei? Mm. Otetaan ja viedä se eteenpäin oikeasti. Hyville tyypeille tapahtuu aina hyvät asiat. No, ja Kari voi varmaan sanoa, jos mä oon väärässä, koska mä muistan ajat, kun esimerkiksi Tiihosta ei hyväksytty Helsingissä ollenkaan. Joo. Tehän olette kiertänyt niin kuin loppuun myytiin keikkoja maakunnissa vuosikausia, joo, ennen kuin se haippi saavutti Helsingin. Oikeasti? Joo, kyllä. Ja sitten loppujen lopuksi Jaren kohdallahan kävi sillä, että meillä oli Helsingin kanssa suuria vaikeuksia, mutta sitten lopulta niin oli myös kotona Lahdessa. Mä muistan, kun Jarella palo aivan niin kuin kiinni siihen, että minkä takia Jaresta tuntui, että kotikaupungin tuki loppui. Joo. Se oli tosi hassu. Ja sitten tuli Helsinkiin muutto ja asiat meni eteenpäin ja sitten se stadio olikin hallussa. Mutta jotenkin mut niinku, meidän matkaa ajatellen niin todella hassua, että sitten me pystyttiin ottaa Helsingin jäähallit ja Hartwallin ja stadionit ja muut. Et sille, kyllä se Helsinki sieltä sitten tuli, mutta jälkijunassa. Eikö se ollut alkuun tosi vaikea? Oli kyllä. Ja sitten se oli tosi hienoa silleen, että puhuttiin jo siitä vanhasta rähinästä ja muusta niin kuin tässä, niin onhan se ollut tosi poikkeuksellista, että se on ollut niin tiivis ystäväpiiri, mihin sitten yksi lahtelainen Jare pääsi niin kuin sisään siinä ja samasta ovesta mäkin sitten. Ja että siihen, että sitten kuitenkin niin kuin lahenpojat murtautui tällaiseen tiiviiseen helsinkiläiseen instituutioon kuin Rähinä, niin totta kai sekin varmaan sitten auttoi siinä. Mutta kyllä joo, siinä meni vuosia. Stadiin tuli ees keikko ja saati sitten, että siellä olisi ollut jotain. Joo, kun pitkään puhuttiin just siitä, että Tiihosta pidettiin stadissa jotenkin landena, että se on tuolla, kiertää tuolla maakuntia, että se on vähän junttimusaa. Mm. Kunnes sitten tuli sit niin iso, että se löysi täälläkin. Ei voi pysäyttää. Ei voi, niin. Ei. Alfat ei pysäytetä. Hauska, mä en tiennyt ollenkaan, että sä katsot siis, Jareen noin paljon ylös. Siis, mahtava juttu. Sitten me oltiin ihan Emman Gaalassa, oliko se toissa vuonna? Oh. Miklusi pöydässä. Mä sanon sille näin. Mä sanon, että Tsekkonen, se lopetti musiikki, mutta se ikinä tuu lähteä. Katsotaan. Yhtäkkiä se tulee sieltä. Sä
Jussi Galman, se vittu, tää ei ikinä lähtäis musaskenessä. Mä sanon, ihan sama, jos se äijä laitetaan nytkin tonne vaikka tohon Emma Gala yleiseen äänestykseen, se voittais sen. Vaikka se lopittais. Mieti, paras kuin eläkeläinen. Kela oikeesti, se on ylileijon. Siis mä aina dikannut siitä oikeesti. Mahtavaa. Muista, kun näet Jaren, niin sanot toisen. Siis mä... kun sä näet, sä et pysty enää. Sä mä aina lukko, sä oot sille Jare, mitä äijää, mutta sä et pysty. Et, sille ei tuu semmona, tää äijä ahdistaa mua liikaa. Mä en mene nyt sinne päin, tiedät sä. Ei, silloin kun näkin pitää antaa vähän tietysti tilaa sinulle. No niin. Se on, tiedät sä. No kun saat chance, hyvä palaute pitää aina kertoa. Niin pitääkin. Se on hyvä äijä. Tää on ollut jätkät ihan mahtavaa rallia tänään. Mut kyllä me ruvetaan pistää tätä kuitenkin pakettiin. Ennen viikon valittujen legendaarista raatia, niin sana on vielä kerran vapaa. Jos jotain jää sanomatta, minkä viestin sä haluat kuuntelijoille jättää, niin this is your time. Nyt saa mainostaa, nyt saa kehua, nyt saa kritisoida. Se, mitä mä sanon, tutustukaa muuhun kunnolla. Niin te tiedätte, kuka on aito G oikeasti. Tutustukaa. Älkää niin kuin se, että se, millä tavalla mä tuon musiikki ulos, joskus mä tuon bangerit, joskus mä tuon herkkää biisi. Se on minä. Se on oikeasti aidosti minä. Ja sitä mä haluan tuoda. Mutta tänä vuonna tuun myös muuttumaan aika paljon. Että tulee ole hyvä sisältöä, ei mitään hätä. Aito G is back, Westside. Osaatko sanoa, voitko sanoa vielä, milloin tulee uutta musiikkia? Onko päivää? Ei, en mä voi sanoa, ota easy, oh broidi, come on. Oh. My G, kuuntele. En mä vielä voi sanoa, koska... Mutta musa on tehty. Musa on tehty ja sitä tulee nyt aika... Että sitä tulee aika paljon ulos ja menee eteenpäin ja mä odotan, että mä pääsen takaisin taas keikon, näyttää se raivoa ja näyttää mun visot, näyttää mun juttui. Se on siisti. Mahtavaa. Ei tule loppu vielä pitkään aikaa. Mahtavaa. Se oli hyvä puhe. Se oli hyvä puhe. Ja sitten mennään viikon valittuihin. No niin, muista nelosesta kybää niin kuin koulussa. Okei. Okay. Ollaan aitoja ja rehellisiä. Okei. Okay. kaikki biisit on aina ihan uunituoretta kotimaista musaa. Urbaanin musiikin kentältä. Kyllä, ja viikon ensimmäinen valittu on Aatamin noppa ja IDGF, eli todennäköisesti I don't give a fuck. Mennään kuulemaan se. Yes. Joo, Aatamin noppa ja I don't give a fuck. Ja meillä vieressä aina saa ensimmäisen puheenvuoron. Okei, okay, no tää oli 7. Mä annan täällä 7 ehdottomasti. Suoraan arvosanalla sisään. Ja sitten, tissasko se Sony tos? Ei kai. Okei, okay, mä taas kuulla.
taisiko olla väärin, mutta oli on tuo kova räppäri ja niin edespäin. Onko se noin kova livenäkin? Noin kova jää livenä. Mä en ole ikinä nähnyt. Onko tämä Kari Lahtelainen? On joo. Siis Arturi mun mielestä on muuttanut Helsinkiin, mutta tota... Minkälainen se on livenä? No siis mä oon kanssa nähnyt ihan hirvittävän vähän. Joo. Arturi on semmosia poikia, että se on tuolla Nikke Ankara ja kumppaneiden kanssa ollut Cypherissa aikanaan, että tuolta Nike ja noiden vanhoja kavereita. Ja oli hetken aikaa tuossa Negatiivisessa nuorissa. Okay. Silloin kun jätkät sai Rähinälle diilin, Arturi oli vielä pari biisiä mukana, mutta jättäytyi sitten Negiksistä pois. Ja nyt on viimein sitten solomusaa, Katutaso, Universal on nyt sitten julkaisu. Sanotaan kyllä tämä biisi oli hyvä, se oli ihan, siinä oli hyvin juttu ja se acapella-kohta oli sikasiisti. Mutta mä en vielä voi sanoa niin paljon juttuja ennen kuin mä tiedätkö, näen tyypin ja mä puhun sen kanssa, sit mä voin sit alkaa arvostella minkälaista on musiikkia. Mutta tälle mitä mä kuulen, niin tuo real shit, tuo oli siisti, tuo oli kiva kuulla, tuo oli kova biisi. Ei ollut oikeasti mitään, ei ollut mikään huono. Toi oli oikeasti hyvä biisi. Pike on puhunut. Sinun vuorosi, Kari. Joo. Niin kuin puhuttiin. Eli Pike on tuossa Eiska. Omien puolia pitää aina pitää. Kyllä sieltä Lahdesta tulee. Ei vaan, en mä nyt lähde tähän. Mutta siis Aatami Noppa on sellainen kaveri, jonka uskallusta heittäytyä nyt tähän niin, kuin, niin sanotusti tosissaan tekemiseen. Mä oon ottanut tosi kauan, että en tiedä, mikä siellä on kirrannut, onko liian kovat itselle asetetut standardit vai ei vaan niin kuin musa business kiinnosta, vaan mikä on, että miksei olla saatu nauttia tuosta mahtavasta taidosta, mikä tuolla kaverilla on. Ja siellä on, mä oon kuullut demoja ja vanhoja nauhoituksia ja muita, niin siellä on myös niin kuin todella mahtava diippipuoli tuon louskutuksen lisäksi. Että on kyllä niin kuin teknisesti todella taitava räppäri ja mielenkiintoinen hahmo, että toivottavasti nyt kuullaan Aatami Noppaa jatkossa edelleenkin. Ja en tiedä, mitä on suunniteltu ja mitä se on tulossa, mutta tähän biisiin ehdotonta lisäarvoa tuo mahtava video, joka kanssa sitten käydä. Siis mä kävin katsoa ja siitä mä tunnistinkin tämän, että se video oli sikasista, koska ainoastaan mulla on aina se, että jos mua kiinnostaa joku artisti, mä oon nähdä sen video ensin, se visiot, ja siitä se avautui aika paljon. Niin kyllä mä dikkasin ton visiosta ja mun sen videosta, ja se sopi sika hyvin siihen. Niin. Kyllä. Mut joo, siis kyllähän minä olen semmoisen koulukunnan mies, että noin taitava räppääminen puhuttelee heti ja kyllä mäkin tuon joka tuuttiin jaoin ja kaikkea hyvää Arturille niin kuin matkalle. Kova sisääntulo ja arvostan sitä, että nyt sitten ensimmäinen levyyhtiön julkaisu ei ollut todellakaan sitä kauhaisen aina mainitsemaa biisileiriräppiä, että oli kovaa sylkyä ja siellä saisi kyytiä yksi jos toinenkin. Ja tota, ja myös biisiä ja räppärit saivat. Joo, kyllä. Ensin mä olin sanomassa, että mä oon vähän eri mieltä, että mä olisin ottanut niinku suoraa räppiä siihen acapella-kohtaan, mutta sitten taas toisaalta se pisti vielä kuuntelemaan niinku enemmän ja katkaisi sen paasaamisen aika nätisti. Ehkä se sitten kuitenkin niinku sopi sinne. Ja tota, mun mielestä kun tolleen vedellään noin hyvin ja tota, reteillä meiningillä ja ollaan taitavia samalla, niin musta sitä pitää aina kehua ja kannattaa, niin mä annan kuulkaa pojat tälle 9. Wow, kova, okei. Okay. Mä nokitan. Oho. 9.5. Oho, okei. Okay. Mun mielestä, siis mä voin olla taas väärässä, mutta mä muistaakseni on nähnyt Aatami Nopan joskus Räpin SM:ssä. Ei ole yhtään outo ajatus. Ja mä oon aika varma tästä. Mut, ja tota... Ja sit mä oon kuullut paljon, just niin kun Nikke on puhunut ja monet on puhunut, että kova MC. No mitä ilmeisemmin. mitä ilmeisemmin siis silleen, että wow, bars. Et, oli kyllä sitä. Pitää, siis eka kuuntelulla mulle jäi niin kun muutama juttu mieleen, millä repesin kunnolla just nää biisileiri räppärijutut ja istumme joka puussa ja heitän kusipäät granaateilla ja meidän näytöpäiden ikkunan alle soittaa Django Mainin ja niin kovia punchlineja ja se acapella kohta oli musta rohkea. Varsinkin kun se on ensimmäinen ison labelin sinkku,
niin se on rohkea veto laittaa vaan, että okei, biitti pois. Missä leimeltä toi? Katutasolla, Universal. Katutasolla, Universal. Ah, okei. Eikö se ole, kenen? Mäkin. Se on Mäkin. Se on Mäkin, niinhän se oli. Niin se on rohkea veto, koska tosi moni varmaan menisi toista reittiä ja ottaisi sitten sen, niin kuin pelaisi varmaan päälle ja loppuun asti vähän ylituotettu ja ottaisi sen pop-kulman sitten. Mä rakastin tuota. Siellä oli kuitenkin pop-mies Heikki Heku Anttonen tuolla tekijätiimissä. Ja hyvä, että kato. Niin muun teillä on Hekulta irtoa tuollaista raffimpaakin. Tämä oli erittäin. Mikä se oli sellainen, että se sanoi, että mulla on valtava pää, mutta että se on MC:llä joku ilmassa leijuva kuoleman tähti. Death Star Head. Digasin. Ja viiksistä pointsit myös, vaikka se ei biisissä kuulukaan. Näin tullaan sisään. Kovat pensselit. Vau, wow. Mä annan 9.5. Seuraavana sitten, jos äsken oli uusi tulokas ja ensimmäinen julkaisu, niin sitten mennään veteraaniosastolle ja Silkin pehmeä ja Valkoinen panteri. Oh, Tampereen Joe Exotic. Oh, yes. Joo. Siis se, mitä mä dikkaan musas, se melodia, mikä tulee, saa sut silleen keikkumaan, sä oot silleen, oh fuck. Siis toi on just semmonen biisi, koffipuisto, paks, Pepsi Max suuhu tai Fanta suuhu tai lonkero suuhu, sä oot silleen, broidi, kuunnella tää biisi hetken, pap, pistä, toi on niinku semmonen, pistä sun päivän käyntiin. Mä annan tälle biisiä, se on aina tärkeä mulle, että sä aloitat sun biisi, mä annan tälle kyllä 8. Mä dikkaan tästä. Tässä oli jotenkin semmoinen, tuli semmoinen junnuajat myös, että robatiellä sä kävelet, sit toi äijä voisit niinku, tiedät sä, jolla sillä on mankka siinä, ja sit se vaan räppää ja vetää sille jopolla vaan ohi. Sä oot sillä, oh shit, äijä! Kaikki, siis mä itse dikkasin. Mä dikkasin paljon. Tossa oli todella hyvä tunnelma. Mahtava mielikuva. Saat 8. Joo. Vitsi, se on Tampereen veteraanit siellä tota. Terveisiä. Seidät jaksaa heilu. Terveisiä pojille. Seren vierailu Sonnin taakassa lämpimästi muistoissa, mutta nämä pojat osaa tämän. Tämä pojat. Voitko sanoa niinku yli 40-vuotiaana nämä pojiksi? Löytyy kuitenkin äijä, jolla on meikäläisiäkin senioriteettiä. Niin. joo, vitsi. Veteraani saa lanteen keinumaan kyllä. Jotenkin mä sanoinkin Silkin pehmeälle tuossa yksi päivä, kun olin jakanut ton biisin ja artisti sieltä kiitti jaosta ja muuta, niin Silkin pehmeä on tässä ollut viime aikoina mun mielestä pitkä ura ja niin kuin muuta, mutta Silkin pehmeä rehti aikuisen miehen tekeminen on lämmittänyt mua tosi paljon, että jokin aika sitten, kun oli Silkin pehmeä IG-live, niin se oli kyllä niin, toi niin hyvää mieltä, että jotenkin se on mahtava tinkimätön kaveri omalla tekemisellään ja on hienoa saada uutta SP:tä hyvällä sykkeellä tässä ja mä dikkaan, että Sere ja SP tekee yhdessä ja se on erikoinen tandemi, mutta se, kun se osuu, niin se osuu ja tässä oli semmoista funkia kyllä, että tämä on aika vaikea kieltää ja niin kuin superälykäs MC, kun Silkin pehmeä on niin kuin tämmöinen kevyempi kappale, niin siellä on kuitenkin aina timantteja ja sopivalla SP-mäisellä tavalla tiettyä vakavuutta siellä seassa. Tämä oli ihan niin kuin Silkin pehmeän menobiisien aatelija kyllä, että
täysin erilainen kappale kuin toi Aatamin opan I Don't Give a Fuck, mutta mä pysyn tässäkin nyt sen ysin kannalla. Tää oli kyllä, voi kun maailma normalisoituisi ja päästä sinne puistoihin ja rullailee tonne ja pistää muun muassa tämä groove heatteri soimaan. Et se tämä soundas kesältä olematta leimallinen kesäbiisi. Kyllä. Mulle tuli kauhea tarve siis mennä autoa ja laittaa ikkunat auki ja sitten biisi täysillä lähtee vaan ajamaan. Siis toi groove oli tosi vastustava. Niin, eikö niin? Toi on oikeasti sikasi sitten. Takaa jo funkkia miltä. Loppupeleissä ihan sama, mitä SP olisi siihen räpännyt, niin se todennäköisesti olisi kuulostanut hyvältä, koska se... Tossa oltiin flowssa niin ja oltiin tosi ytimessä siinä. Ja musta muutenkin, en tiedä onko se vaan minä, mutta mun mielestä Silkin pehme elää jotain uutta, ihan helposti, uutta renesanssiaan yes. tossa. Et se on jotenkin viime vuosien julkaisut on, tuntuu, että se kehittyy koko ajan. Joo. Ja jonkinnäköinen, en tiedä, kun en niistä tunne, niin jonkinnäköinen lukko olisi auennut. Mm. Että blastaa uutta kamaa ulos ja... Ehkä joku rentous ja rohkeus olla, niin kuin, olla se, olla sitä, mitä on. Nimenomaan. Ja se kuuluu ja se on todella mukaansa tempaava. Oh. Ja mä annan tälle 8.5. No niin. Tuo oli muuten hyvä, kun Pike puhuu niistä aamuista. Niin, ja se taas biisi, minkä laittaa aamulla soimaan. Tämä on kyllä semmoinen. Sitten toi fiilis vielä siitä, että katon vaan itteeni peilistä ja sanon. Mitä keisa? Eikö niin? Eikö ylempi aamut aloittaa? Siis se, että jos laitat kahvin tippumaan ja pistät soimaan, niin saat hyvät aamugroovet siitä. Just näin. Tämä menee. Tämä on kova. Ja seuraavana vika biisi olisi Organic, jonkinnäköinen tuottajakollektiivi, mitä ilmeisemmin, feat David Collar, Paolo Raineri ja Pial. Ja biisin nimi on Biografitti. Tämä on mulle ihan uusi. Let's do it. Yo. Ennen ei hajukaan, nyt te aavistus. Ennen epäilyksii, nyt te vahvistus. Ennen kissa hiiri leikki, nyt te pakka kunnos. Ennen ennakkoluuloist, nyt te oma tunto. Ennen päihde altis, nyt te raitistunu. Ennen reissu mies, nyt te asetunu. Ennen myrsky silmäs, nyt te peili tyyni. Ennen julki mois, nyt te anonyymi. Ennen karma kuorma, nyt te puhtaaks pöytä. Ennen kates hukas, nyt te etsivä löytää. Ennen tyhjä tasku, nyt te täys käsi. Ennen köyhät ritarit, nyt te lampa läski. Ennen meri hädäs, nyt te turva kodis. Ennen kaukses, nyt te jumal opis. Ennen hukkarissu, nyt te tärppäs. Ennen poikamies, nyt te isäks räppäs. Kun pelkee kalustus muuttiin, kehitysasteikko uusiin lukemiin. Kotkan silin näkyihin upeampiin. Ja Organic, David Collar, Paolo Raineri ja Pial, Biografitti. Kuka starttaa? Mä voin starttaa. Anna mennä. Ihan ok. Ei toi biisi herättänyt mitenkään tunteita. Mä oon silleen niinku... Tärkeintä aina mun mielestä biisissä on se, että se pitää herättää musta jotain, että mä alan fiilaan, niin ei toi herättänyt kyllä paljon mitään mulle. Se oli ihan cool biisi, ihan ok. Ehkä jotkut vai dikkaa, jotkut ei, mutta ei sit toi ei miellyttänyt mua mitenkään. Niin mä annan tolle biisille vaan vitonen. All right. Rehti meno. Mulla on vähän ristiriitaiset tunteet tosta biisistä. Siisteimpiä juttuja oli toi konsepti verrata tuossa varmaan elämää kokeneet kaverit. Tai uskon, että jos Pial on mukana, niin no, muutkaan kaverit ei ole ihan 15-vuotiaita varmaan. Että jos siinä on ihmisen kasvua ja kehitystä, niin toi entisen ja nykyisen vertailu ja kasvun matka. Ja ennen oli näin, mutta hei, look at me, nyt menee niin kuin näin. Se oli nasta teema. Ja silleen dikkailin
niin kuin tuosta messageista ja konseptista. Ja sitten siellä oli ihan sairaan makea meininki siellä niin kuin taustalla. Mutta mä olisin tehnyt nyt tässä sillä, että noi samat räpit olisi ollut jossain toisessa biisissä, missä niille olisi jätetty tilaa. Ja mä näin ton niin kuin kaiken soundimaailman semmosena. Minä olen siltä ajalta, kun vielä scratchattiin ja tehtiin kaikki turntablisti-hommia, niin toi voisi olla niin kuin sellaisesta showcaseista, missä sulla on 3-4 jätkää, niin kuin vitsi 4-6-8 teknaria, ja jätkät on niin kuin siinä zonessa ja tekee taikoja niin levareilla ja niin kuin semmoinen mystinen tiukka juttu, missä ei ole MC:tä näköpiirissäkään. Vitsi, kattokaa, kun me tehdään soundia ja väännetään. Just, niin kuin sille, niin sitten, mä en tiedä, oliko toi paras mahdollinen pohja räppibiisille sille, että siellä tapahtui niin perkeleesti, että se vähän niin kuin söi multa niin kuin tota taikaa tossa. Et mä niin kuin tykkäsin rap-suorituksesta, sisällöstä, ja mä tykkäsin kaikesta siitä kosmisesta sekamelskasta, mitä siellä tapahtui, mutta mä olisin ehkä erottanut ne ja käyttänyt ne. Et mä veikkaan, että toi tuotanto ja mitä kundit siellä on duunannut, niin ne olisi tullut oikeuksiinsa paremmin ilman räppiä ja räpit jossain vähän niin kuin simplified räppibiitissä olisi ehkä toiminut paremmin. Ja tämän takia mä kipuilin, mutta molemmat elementit taholla on kuitenkin musta mageeta ja toi muistutti mua jostain niin kuin siitä ajasta, kun mun ympärillä on ollut aina hyviä scratchia ja muuta, niin kuin katso silleen äimistyksissä, että tuo mikkihomma on mun juttu, mutta te teette jotain niin kuin ihan hullua tuolla. Ja tuli kuunneltua semmoista turntablistimusaa kuitenkin joskus ja perehdyttyä, niin se oli mukava sellainen häivähdys jostain vanhasta. Mutta kuten sanottu, niin siinä oli paljon mun mielestä myös ristiriitoja, jotka pistää mut antamaan 7. Siihen nähden, että oli 2 kiitettävää, niin kyllä toi on oltava vähän matalempi toi. No, tää mun mielipide voi pohjautua aika vahvasti tohon, kun meillä oli 2 hyvin menevää niin energistä biisiä alla. Ja mun ensimmäinen ajatus oli, että oispa tää instrumentaali, niin mä muutaman jointin jälkeen tykkäisin tästä ihan kauheasti. Mutta tota, nyt mulla just meni niinku kokonaan fokus, että mä kuuntelin sitä, niinku, siellä oli kauheasti kivoja detaileja siellä tuotannossa ja mun meni räpit ihan ohi, kun mä en kuuntele niitä. Ja siis on tosi ikävää, että sä et saa oikein biisistä kiinni, musta se ei biisinä ollut ehe. Et ehkä sinänsä voisin lähteä komppaamaan sua tossa, että räpit, mihin mä en kiinnittänyt huomiota, olisi jossain vähän simppelimmällä biitillä. Ja toi toimisi ihan täysin instruuna. Ja se ei tee sitä vaan hyvää sitten biisiä niin tuossa kontekstissa, joten mä annan 6. All right. Mut mielenkiintoista settiä pitää tutkia tosiaan organikkia. Ja tota, oli kuitenkin asioita, mistä dikkailin tosi paljon. Me oli tänään tiukempi skaba kuin hetkeen, mutta laskin päässäni, että Aatamin noppa. Tasuri. Hyvänen aika, sieltä tuotannosta huudetaan tasapeli. Oho. Viikon valitut Aatamin noppa ja Silkin pehmeä rintarinnan nuoruutta ja kokemusta. Ja eli meillä on viikolla 2 valittua. Joo. Kerran näinkin. Hyvät valitut. Kova meno. Olipa nastaa tällä viikolla taas kerran. Pike, mahtava vierailu. Kiitos Pike. Kiitos teille. Tämä oli siis, sai vähän purkaa asiat ja puhua asiasta. Joo. Kun on muutenkin korona himas, ei pääse paljon puhumaan, juttelemaan, niin tämä oli siisti. Eikö se ole kiva, että on tällainen kanava? On, oikeasti. Tämä tekee hyvää. Hyvä. Tästä toivottavasti kaikille samanlainen energiapuusti, kun meillä oli täällä ilo kokea täällä sohvalla, niin viikonlopuksi ja tulevaksi viikoksi ennen seuraavaa Sonnin taakka-jaksoa. Tämä oli jakso 15. Hän on pastori Pike, mä oon Brädi ja toi tossa on Tuomas Kauhanen. Sonnin taakka.